erittäin monet niistä asioista, mitä meille on ikään kuin opetettu ja mitä pidetään itsestään selvinä, ei ole itsestään selvinä eikä välttämättä pidä edes paikkaansa. Kukaan heistä ei tue evoluutioteoriaa. Silti se on vallitseva teoria ja silti melkein kaikki tieteenalat joutuu sopeutumaan siihen. DNAhan on matemaattinen koodi. Se on itse asiassa tietokoneohjelma. Eilen sydän pysähtyi, niin välittömästi he siirtyi siihen samassa tilassa, näki, ketä siinä näki oman ruumiinsa, näki myös lääkärit ja näki kaikki elvytystoimenpiteet. Tietoisuus operoi aineellisen mielen kautta, eikä päinvastoin. Siis aineellinen mieli ei luo tietoisuutta, vaan tietoisuus luo aineen. Kaikki asiat, joita on ikinä ollut tai tulee koskaan olemaan, ne on jo tapahtunut. Että maailmankaikkeus luotiin tulevaisuudessa eikä menneisyydessä. Mutta tämä luonnonmukainen alkuperäinen on 12 järjestelmä ja siinä energia säilyy koko ajan siinä järjestelmän sisällä. Eli se on ikuinen. Se ei kuole koskaan. Universumi tai kosmos on miljardien vuosien ikäinen. Ja jos sitä tutkitaan tarpeeksi syvälle, niin huomataan, että no tällainen se on. Tutkitaan sitä sitten mistä näkökulmasta tahansa. Todellisuus on vain yksi. Ja se on myös tieteellinen todellisuus, se on uskonnollinen todellisuus, se on filosofinen todellisuus. On vain yksi todellisuus. Siinä yhteydessä päätettiin luoda olentoluokka, kokonaan uusi olentoluokka, joka koostuu kaikista paikallisuniversumien rotujen parhaista aineksista. Luotiin ihmiskunta. Tervetuloa Äärirajoilla podcastiin, Matti Heinonen. Kiitos. Sä oot ollut meidän toivotuin vieras tähän asti. Mm-hmm. Kiitos kun saavuit paikalle. Yleisö on pyytänyt ja nyt sitä tulee. Mm-hmm. Kerro vähän niille, ketkä ei vielä tiedä, että kuka sä oot ja mitä sä oot touhuillut elämässä. Mä oon touhunut hyvin monia asioita. No, sä on nopea. Nopea juttu, eli mä tosiaan itse asiassa siirryin työelämään jo aika varhain ja luin sitten iltakoulussa itseni ylioppilaaksi ja sitten oikeustieteellisessä suoritin oikeustieteen kandidaatin tutkinnon ja olen ollut vähän asiana jo hommissa, mutta suurin osan urasta olin virkamiehenä. Yli 30 vuotta tai jotain sellaista. 30-40 vuotta olin virkamies. Johtotehtävissä Migrillä? Niin, muun muassa olin Migrissä johtotehtävissä vastuussa turvapaikka-asioista ja niin poispäin. Kyllä. Ja nykyään sulla on oma YouTube-kanava, mihin sä teet aika lailla laidasta laitaa videoita, mutta ehkä lähtökohtaisesti ihmiskunnan tuntemattomasta historiasta on aika paljon. No joo, siis hirveän monesta seikasta voi päätellä, että meillä on aika suuria aukkoja tiedollisesti siitä, että miten ollaan tultu tähän, missä me nyt ihmiskuntana ollaan. Ja mitä enemmän ja monipuolisemmin kaivaa faktoja esiin, ja toki kuka tahansa voi tehdä ja ehkä kannattaisikin tehdä, niin sitä enemmän käy ilmi, että erittäin monet niistä asioista, mitä meille on ikään kuin opetettu ja mitä pidetään itsestään selvinä, ei ole itsestään selvinä eikä välttämättä pidä edes paikkaansa. Et itse asiassa puhutaan paljon näistä ufoista, onko niitä vai eikö ole, mikä on evoluutioteoria, kuinka pätevä teoria se on tieteellisesti. Aika lyhyenkin tutkimisen jälkeen voi päätellä, että lähes minkään tieteenalan huippututkijat ei vahvista eikä tue tämän Darwinin
hypoteesin niin kuin lähtökohtia, että se on niin kuin, puhutaan sitten matemaattisesta informaatiotutkimuksen näkökulmasta, biologiasta, lääketieteen, DNA-tutkimuksen, melkein minkä tieteen alan näkökulmasta tahansa, arkeologian, eläintieteen ja niin poispäin. Jos käydään kaikki nämä keskeiset tieteenalat läpi ja katsotaan sieltä niin kuin kaikkein vaikutusvaltaisimmat tutkijat, niin voi sanoa, että kukaan heistä ei tue evoluutioteoriaa. Silti se on vallitseva teoria ja silti melkein kaikki tieteenalat joutuu sopeutumaan siihen tilanteeseen, että se on perusoletus, se on niin sanottu metaparadigma, johon kaikki muut tieteenalat joutuu sopeuttaa itsensä ja se johtaa niin kuin aika absurdeihin tilanteisiin siinä mielessä, että jokainen maallikkokin, kun menee vaikkapa Egyptiin katsomaan pyramidia ja katsoo, minkälaisista graniittilohkareista se on koottu ja sen alapuolella olevia rakenteita on, jotka on niin kuin, jos on valtavia, ihan teolliseen tapaan valmistettuja, esimerkiksi tosiaan graniittirakennelmia, valtavia, kokonainen kaupunki ilmeisesti sieltä löytyy, niin pystyy päättelemään, että hei, näitä ei ole voinut tehdä kukaan kuparityökaluilla. On tarvittu ihan huipputeknologiaa ja monet tämmöiset kivialan asiantuntijat esimerkiksi, jotka on niin kuin ammatikseen työstää kiviä, niin sanoo, että esimerkiksi tiettyjä porauksen jälkiä sieltä löytyy, jossa on käytetty hienompaa teknologiaa kuin heillä nykyään on käytössä, vaikka on timanttiporat, niin ne pystyy laskemaan niistä urista, että tässä on käytetty tuplanopeutta tai vielä kovempia nopeuksia, mitä heillä on käytössään tänä päivänä. Mennään sitten Etelä-Amerikkaan, Machu Picchulle tai johonkin Angkor Watiin tai moneen muuhun paikkaan, jossa Libanoniin esimerkiksi just nämä Libanonin kaivauksista on tullut koko ajan esiin ja nämä temppelialueet, mitä siellä on, semmoisia kivipaasia, siis graniitti, teollisesti muokattuja paaseja, joita ei pysty edes nykyteknologialla siirtelemään. Niin jos sitten joku esittää, että ne on niin kuin foinikialaiset on naruilla vedellyt ne ja jollain konstilla rakentanut, niin se on ihan, miten mä sanoisin, se on typerryttävää, että oletetaan, tai että siis niin kuin esitetään se semmoisena faktana, että näin se on, eikä sitä ei ole syytä kommentoida sen enempää. Tämä on se valitettava asia. Sitten tällä lailla, kun tutkitaan niitä paradigmoja, joita tieteessä on melkein alalla kuin alalla, huomataan, että itse asiassa lähes mikään ei ole niin kuin meidän on annettu ymmärtää olevan. Ja se tietenkin panee sitten, nostaa esille sen kysymyksen, että miksi on näin? Täytyy löytyä selityksiä, että miksi nämä itsestään selvät niin kuin väärät johtopäätökset ei ole johtanut siihen, että asioita olisi muutettu ja esitetty ikään kuin asioiden toinen laita. Ja mä itse en ole nähnyt mitään muuta vaihtoehtoa kuin sen, että mä teen tutkimustyötä, mitä mä oon tehnyt lähes 60 vuotta ja tuon nyt sitten esille sen jälkeen, kun mä siirryin eläkkeelle virkamiesasemasta, niin pystyn vapaammin puhumaan sitä, mitä mä ajattelen. Ja itse asiassa toki tällaisia ihmisiä, jotka ajattelee juuri näin ja jotka perustaa ikään kuin
ajatuksensa tutkimukseen, eri alojen tutkimuksiin, niin niitä löytyy maailmalta, mutta tämä on kuitenkin vielä marginaalista, eli se vallitseva, miten mä sanoisin, informaatiokuva on edelleen se, että on tämä evoluutioteoria, joka ei pidä lainkaan paikkaansa, ja sitten sen päälle rakennetaan kaikkien muiden tieteenalojen systeemit, niin jotenkin sitä pitää pystyä purkamaan, ja mä oon aloittanut tämän purkamistyön nyt sillä, että mä oon ruvennut tekemään näitä videoita, ja aika monet kommentit on ollut positiivisia. Tilaa meidän kanava tuosta ja klikkaa ilmoitukset päälle. Joo, se määrä maailmalla kasvaa kyllä koko aika, ketä näitä asioita on tutkinut tai aloittanut tutkimaan. Varmaan pitkälti Graham Hancockin kautta, ja tietysti ennen Grahamiakin oli jo ihmisiä, ketkä näitä tutki. Puhuit näistä poranteristä, mitkä menee kisassa jopa 400 kertaa nopeampaa, mitä meidän nykyiset timanttiporat, niin Petrie tutki niitä jo vissiin 1800-luvun lopulla ehkä. No kuitenkin kauan sitten. Joo. Ja on päädytty näihin, mutta mitä sä luulet, mikä siinä on sitten se syy, että minkä takia siitä evoluutioteoriastakin pidetään niin tiukasti kiinni, tai että kun ilmeisesti niitä ongelmakohtia on paljon, niin minkä takia, koska musta tuntuu, että esimerkiksi Egyptissä, niin siellä ihan tahallaan peitellään tätä tietoa myös ja vääristelläänkin jopa. Kyllä. Joo, tämä johtava egyptologi Havas on kieltänyt niin kuin oikeastaan tutkijoita menemästä niin kuin sinne pyramidin alla oleviin rakenteisiin ja sitten suorittamasta mitään kaivauksia siellä. Ja monessa muussakin paikassa tapahtuu tätä samaa. Ja täsmälleen samaa. Ja siis tietenkin siitä on mahdollista vetää, kun tutkitaan näitä eri lähteitä, niin on mahdollista vetää johtopäätös, että on olemassa jokin yhteinen ikään kuin ideologia, jota tukee jotkut hyvin voimakkaat tahot, jotka ovat ikään kuin käsikirjoittaneet tämän tarinan, jota ikään kuin meille syötetään. Ja se on nyt jo tämän päivän esimerkkeistä voidaan nähdä, kuinka helppoa on manipuloida yleistä mielipidettä. Sanotaan nyt vaikka ihan naapurimaassa. Pystytään niin kuin kansa ikään kuin ehdollistamaan tietynlaiseen ajattelutapaan syöttämällä jatkuvasti informaatiota, tietyn tapaista informaatiota estämällä kriittisen informaation esittämisen, niin pystytään niin kuin ihmisen ajattelutapa on suhteellisen helppo manipuloida. Ja jos ei ole sitten tavallaan kriittisiä äänenpainoja, tai jos nämä kriittiset henkilöt tavalla tai toisella eliminoidaan, joko niin ihan konkreettisesti, fyysisesti, tai sitten heidän ikään kuin esiintymisensä estetään täydellisesti, niin silloin pystytään ohjailemaan asioita. Ja tämä on tosi vanha tarina, eli oikeastaan mun tutkimusten perusteella voidaan sanoa, että ihmiskunta on viimeiset 10 000 vuotta pidetty pimennossa. Ja tavallaan ihmisen luontaisia kykyjä, ihmisellä on valtava kapasiteetti, jokainen tietää sen, että, tai se on yleisesti hyvin tiedetty, että 98% meidän DNAsta on deaktivoitua. Eli että vajaa 2% ihmisen DNAsta on käytössä. Ja loput on tämmöistä tilke-DNAta tai roska-DNAta. Aikaisemmin sille ei nähty olevan mitään merkitystä. Siis tämä 2% tällä hetkellä on se, joka koodaa proteiineja, joista muodostuu sitten soluja ja niin edespäin. Ja tämä 98%
antaisi meille mahdollisuuden huomattavasti laajempaan niin kuin havaintokykyyn, meidän tietoisuustaso kasvaisi, koska ihmisillä on nämä 5 pääaistia, mutta todellisuudessa näitä aisteja on 12, mutta meidän käytössä on vain 5 tunnettua aistia, ja jos tätä DNAlta saataisiin aktivoitua, niin meidän havaintokyky laajenisi huomattavasti. Ja tästä on paljon esimerkkejä, esimerkiksi kuolemanrajakokemuksissa käyneet ihmiset on kertonut, kuinka kun heidän kirjaimellisesti, kliinisesti kuollut ruumiinsa makasi vaikkapa jossain sairaalan tehohoitoyksikössä ja he itse siirtyivät pois kehosta, niin kehon käytössä oli, tai heidän käytössään, tämän niin sanotun sielukehon käytössä, oli paljon enemmän aisteja kuin heidän fyysisellä kehollaan. Eli he pystyivät näkemään 360 astetta niin kuin joka suuntaan. Myös heillä oli kyky niin kuin, siirtyä paikasta toiseen salaman nopeasti ja niin poispäin. Eli aisteja on todellisuudessa paljon enemmän ja niitä on mahdollista saada käyttöön, jos ja kun yksilö alkaa aktivoida DNAta, eli sitä voidaan aktivoida. Ja siinä kehossa on ihan tietyt energiajärjestelmät, jotka, siis periaatteessa DNAhan on matemaattinen koodi. Se on itse asiassa tietokoneohjelma, tosin paljon monimutkaisempi kuin mitä yksikään ihmisen laatima tietokoneohjelma, mutta tätä tietokoneohjelmaa, koska kaikki on energiaa, myös DNA muodostuu energiasta, eli sitä voidaan muokata, ei hirveän helposti, mutta sitä voidaan ikään kuin aktivoida ja sen aktivoinnin avulla voidaan saada lisää aistihavaintoja käyttöön. Ja hyvä esimerkki tästä on se, että tämä vallitsevan ajattelutavan mukaan, jossa on mukana myös uskonnot, filosofiat ja tiede, niin ei ole pidetty mahdollisena, että olisi näitä muita kykyjä ihmiselle. Mutta sitten kun joillain yksilöillä on kehittyneempi DNA-rakenne kuin normaalilla ihmisellä, he pystyvät näkemään asioita, joita muut ei näe. Eli tällä 1, 2, 3D-tasolla meillä on tosiaan käytössä 5, mutta semmoinen henkilö, jonka DNA-rakenne on kehittyneempi, hänellä voi olla 4., 5. ja jopa 6. DNA-juoste aktivoitunut. Ja silloin he näkee asioita, vaikkapa ufoja, vaikkapa humanoideja tai sitten kokee tämmöisiä syviä uskonnollisia kokemuksia, mihin mä viittaan esimerkiksi viimeisimmässä videossani, jossa esimerkiksi sufilainen mystikko Mansur al-Haq 900-luvulla totesi, että minä olen totuus ja Jumala, siis kokemuksellisesti. Joo, tämä Bruce Grayson on tutkinut näitä lähellä kuolemaa kokemuksia 40 vuotta ja hänellä on aika kattava datapaketti siitä. Siellä on aika paljon yhtäläisyyksiä riippumatta kulttuurista tai mistä päin maailmaa ihminen on, että siellä 25% ihmisistä näkee elämän niin kuin katsauksensa läpitte. Jos on ollut nuori ihminen, niin saattaa nähdä tulevan elämänsä läpitte. Ja oliko yli 50% tapaa siellä jotain entiteettejä tai läheisiä kuolleita ihmisiä ja tällaisia kokemuksia siellä tapahtuu. Eikö sullakin ole ollut nuorena lähellä kuolemaa kokemuksia? No joo, mä vielä otan kiinni tuosta ennen kuin mennään sen. Eli Pim van Lommel, hän oli, oli kardiologi, tai elää vieläkin, nyt jo eläkkeellä, niin hän nuorena miehenä, kun saatiin nämä sydäniskurit käyttöön ensimmäistä kertaa 70-luvulla,
niin hänet määrättiin nyt sitten tämmöisen kardiologiseen yksikköön, jossa alettiin käyttää näitä defibrillaattoreita, eli sydäniskureita. Ja heille taisi olla ihan ensimmäinen potilas, joka oli tämmöinen keski-ikäinen mies, joka oli kliinisesti kuollut. Sydän ei lyönyt, aivokäyrä oli 0, ei hengittänyt, ei mitään kakistusreaktioita, ei pupillireaktioita. Ja valtavan työn jälkeen, puolen tunnin työn jälkeen, he saivat elvytettyä tämän miehen. Mutta mies oli äärettömän ärtynyt siitä, että miksi te elvytitte hänet, koska olisi ollut paljon mukavampaa siellä toisella puolella. No niin. Anteeksi keskeytän, Grayson hän kertoo myös, että useat ihmiset sanoo myös näin ja sitten puolisot suuttuu siitä. Kyllä, että mitä, etkö halunnut tulla takaisin? No joo, näin. Mutta hän sitten, tämä jäi kaivelemaan häntä ja koko yksikkö oli ihan ihmeessä, että mitä kummallista, että näin. Hän sitten myöhempinä vuosina luki kirjan, oli tämmöinen amerikkalainen lääkäri, joka oli aikanaan värvätty niin kuin lääketieteen opiskelijana toisen maailmansodan aikana armeijaan. Ja hän joutui sitten tämmöiselle harjoitusleirille syksyllä, joulukuussa, oli jossain hyvin kylmissä ja märissä olosuhteissa, ne harjoitteli ja hänellä oli sitten luvattu, että hän jouluksi pääsee kotiin. Ja hän odotti sitä niin hirveästi sitä kotiin pääsyä, mutta ennen kuin hän pääsi kotiin, niin hän sairastui keuhkokuumeeseen. Ja se meni niin pahaksi tilanne, että aattona taisi olla, niin hänen sydämensä pysähtyi. Ja lääkäri totesi, että hän on kuollut ja hänet jo siirrettiin sitten lakanan alle jonnekin sivuhuoneeseen. Mutta sitten tässä tilassa ollessaan, niin hän oli niin ehdollistunut, että hän pääsee kotiin, niin hän sitten lähti kotiin ymmärtämättä, että oli kuollut. Hän meni ilmassa, liiti, eikä oikein varmaan ymmärtänyt, että miten hän voi liitää ilmassa, mutta hän liiti ilmassa ja sitten hän näki neonvaloja jossain kylässä. Ja hän laskeutui sinne ja sitten yritti puhua ihmisille, mutta kukaan ei huomannut, ei tunnistanut. Hän yritti puhua, että missä on se hänen kotinsa, joka oli jossain, en tiedä, lännessä vai idässä, missä lienee. Ja loppujen lopuksi, kun hän oli vähän ymmällään siinä eikä tiennyt minne mennä, että kyllä hän menee takaisin nyt sitten sinne. Se lähti menee sinne takaisin. Sillä aikaa sairaanhoitaja oli houkutellut tai siis yritti sitten kääntää sen lääkärin pään, että ei kuitenkin annettaisi hänelle adrenaliinia suoraan sydämeen. Kun tässä on niin kuin nuori mies, vielä lääketieteen opiskelija, että olisi hienoa, että jos hänet saataisiin elvytettyä, niin se lääkäri sitten taivuttelun jälkeen suostui, että okei, yritetään sitä. Ja hän sitten pani adrenaliinipiikin ja sillä seurauksella, että hän sydän alkoi toimia jälleen. Ja sitten tästä kokemuksesta tämä lääkäri kirjoitti kirjan Ordered to Return, eli määrätty palaamaan. Ja tämä Pim van Lommel luki tämän kirjan sitten ja hän oivalsi, että ahaa, tästä oli kysymys siinä aikanaan, kun hänelle tapahtui tämä nuorena lääkärinä tämä juttu. No sen seurauksena hän päätti sitten, että tehdään tutkimus tästä asiasta, koska hän oli siis tämmöisellä osastolla, jossa sydänpotilaita näitä elvytettiin, näitä jotka oli sairaalassa joko tutkimusten aikana kuollut tai sitten tuotu kuolleena. Ja niitä oli muistaakseni yli 50 potilasta ja jokaista haastateltiin. Ja että mitä te olette kokenut?
siinä aikaa, kun oli kliinisesti kuollut. Eli todettiin ihan sairaalaympäristöstä pystytään näkemään, että onko ihminen hengissä vai ei. Että se ei ole mikään niin kooma tai joku tämmöinen, vaan jos sydän ei toimi, aivokäyrä nolla eikä hengitys toimi, niin silloin ihminen on kliinisesti kuollut. Ja tällaisilta henkilöiltä kysyttiin, ja muistaakseni noin 20% oli selkeä kuva, mitä oli tapahtunut. Ja se oli tämmöinen juuri, että kun heidän sydän pysähtyi, niin välittömästi he siirtyi siihen samassa tilassa, näki, ketä siinä näki oman ruumiinsa, näki myös lääkärit ja näki kaikki elvytystoimenpiteet. Ja tämä Pim Lommer kertoi semmoisesta tapauksesta, jossa yksi potilas, joka oli tosiaan niin kuin kuollut, kliinisesti kuollut ja sitten häntä ruvettiin elvyttää, niin hänellä oli tekohampaat. Ja sairaanhoitaja otti pois nämä tekohampaat suusta, koska hän pani hengityskaneelin tänne sai happea. Ja he saivat elvytettyä tämän miehen. Ja hänet aikanaan siirrettiin osastolle sitten ja se sama sairaanhoitaja, joka oli ottanut ne hampaat pois, niin meni viemään lääkkeitä tälle potilaalle. Ja se potilas sanoi, hei, mihin sä laitoit mun tekohampaani? Mä tarviin niitä. Koska hän oli nähnyt siis kuolleena, katseli vieressä, että tämä otti tekohampaat ja laittoi jonnekin tasetille ne sitten ja näin. Eli tämä tutkimus julkaistiin lääketieteellisessä, ehkä kaikkein arvovaltaisimmassa lääketieteellisessä lehdessä Lancet-lehdessä. Ja se aiheutti maailmanlaajuisen sensaation, koska se osoitti, että tietoisuus on ei-lokaali, non-local. Toisin sanoen meidän aineellinen mieli operoi tämän tietoisuuden, tai tietoisuus operoi aineellisen mielen kautta, eikä päinvastoin. Siis aineellinen mieli ei luo tietoisuutta, vaan tietoisuus luo aineen ja mielen. Sitä kutsutaan egomieleksi. Ja tämä on sitten taas ylempi mieli, tämä non-local, jota uskonnollisin termein kutsutaan sielutietoisuudeksi. Hei, 76% teistä katselijoista ei ole vielä tilannut kanavaa. Se on täysin ilmasta, joten tee se äkkiä tosta. Se auttaisi tosi paljon meitä. Ja sitten vielä parempaa, jos hankitte jäsenyyden. Alle 5 saatte meidän jaksot näkyviin heti, kun ne valmistuu editistä. Ja jotain ekstra materiaalia myös päälle. Ja lisäksi pääsette meidän huikeaseen WhatsApp-ryhmään kertoa mielipiteitä, että mitä meidän pitäisi tehdä jatkossa ja keskustelemaan kaikesta mielenkiintoisesta. Nähdään. Ja tosiaan vähän tämän tapaisen kokemuksen minäkin koin aikanaan, kun tipahdin, niin olin niin sanotusti pelastamassa, eli hakemassa pihalla, mä olin merenrannalla kasvanut Laajasalon Helsingissä ja meillä oli pari venettä sitten, tai itse asiassa niitä taisi olla 3, ja niin yksi vene karkas ja mä lähdin semmoisella kilpaveneellä, niin sanotulla hydroplaanilla, jolla isä oli ajanut kilpaa. Minkä ikäinen se oli? Mä olin ehkä 5-vuotias. Mä arvioisin, että noin 5 vuoden ikäisenä. Saattoi olla 4-5 vuoden ikäisenä. Niin mä lähdin tällä hydroplaanilla, jota oli vaikea soutaa, koska siinä on hyvin kapea se istuma-aukko ja siinä on hyvin leveät ne reunat. Mä niin kuin soudin kiinni sitä venettä, tai niin kuin meloin kiinni sitä venettä, joka oli karkaamassa meidän lahdelta. Ja mä sitten tipahdin siitä veneestä. Ja sitten kaikeksi onneksi mun sisko ja veli oli siinä rannalla. Ja ne huusi sitten siinä Laajasalossa, Santahaminen ja Laajasalon välissä on pieni saari nimeltään Hevossaari. Ja sitten siinä on vielä toinen pienempi saari, jossa oli kalastajien tukikohta. Ja ne huusi sitten yhdelle kalastajalle, että poika tippui veteen. Ja niin se kalastaja Walter Karlberg nimeltään niin juoksi ja onki mut ylös sieltä.
Mutta sen verran pitkään mä olin kuitenkin ollut, että mä olin hengittänyt siis vettä, merivettä sisääni. Ja kun hän nosti mut ylös, niin mä olin täysin tietoinen siinä. Eli mä olin siis pois kehostani ja mä seurasin ikään kuin siinä, kun hän kantoi minua. Ja siinä on vielä semmoinen aika liuska kallio oli siinä. Mä ajattelin, että pärjääkö se nyt oikein, kun se kantaa mua siinä. Koska kyllä nyt niin kuin 5-vuotias painaa jo aika paljon kuitenkin. Ja sitten mä näin, kun auto pysäytettiin siinä, joka tuli sitten ja johon mut laitettiin. Ja mun äiti, joka oli sitten kotona, oli juossut sitten rantaan sinne ja tuli mukaan siihen autoon sitten. Ja sitten otti mut syliinsä ja me ajettiin tuonne Herttoniemeen, joka oli ehkä noin 4-5 kilometrin matkan päässä, jonne kestää niin kuin, koska silloin jo ennen vanhaa tiet oli mutkaisia ja näin, niin ne ei ollut mitään moottoritietä, niin mä luulin, että siinä ehkä meni 15 minuuttia ennen kuin me oltiin siellä Herttoniemessä, niin hän sanoi, että siinä vaiheessa ensimmäistä kertaa korahti hengitys. Ja sitten mut vietiin Aleksis Kivenkadulle, siellä oli semmoinen tuttu lääkäri, jolle vietiin ja sen mä muistan, että poikahan on ihan kunnossa, ei mitään muuta kuin lasi punaista mehua ja sillä hyvä, ei sen kummempia operaatioita tehty. Mutta tietenkin siis olennaista tässä oli se, että mitä siinä tapahtui, mutta tämä on tietenkin 5-vuotiaan, niin kuin, mitä mä sanoisin, havaintokyvyllä ja ymmärryksen tasolla tapahtuneet asiat. Eli mä tapasin sitten valo-olennon, jonka mä tulkitsen Jeesukseksi. Ja siinä ei tietenkään mitään nimiä esitelty, enkä mä olisi tiennyt, että vaikka olisi esiteltykin, että kenestä on kysymys, mutta joka tapauksessa niin mä muistan sen keskustelun, se oli hyvin lämmin, valoisa, ikään kuin vaalean sinisellä taustalla. Tämä valo-olento kanssa me juteltiin ja hän sanoi, että mulla on vielä hommia sulle, että vielä on tehtävää, että projekti jatkuu. Ja sitten tämä oli niin kuin se olennainen sisältö siitä ja tämä oli tämmöinen yksi rasti ruutuun, yksi niistä 10. Aika lailla samanlaisia, mitä niillä kaikilla näillä Graysoninkin tutkimilla lähellä kuolemaa kokemuksia. Kyllä. Ja siis jos tämä olisi niin kuin ainutlaatuinen kokemus, niin tietenkin mä itse pitäisin sitä totena, mutta sitä olisi vaikea vakuuttaa ketään muuta siitä kokemuksesta, kun se on subjektiivinen. Mutta tämän Piman Lomelin tutkimuksen perusteella pystyttiin niin kuin tieteellisesti, objektiivisesti todentamaan, että ne asiat, mitä ne ihmiset oli nähnyt ollessaan kuolleita kliinisesti, niin ne piti paikkaansa. Niin silloin voidaan sanoa, että subjektiivinen kokemus sitä voidaan käyttää tieteellisesti objektiivisena perusteluna, että näin todellakin tapahtui. Eli sillä on tieteellinen pohja. Plus, että kuka tahansa voi mennä YouTube-videoita esimerkiksi katsomaan, niin kyllä mä luulisin, että sieltä löytyy satoja vastaavia kokemuksia, jotka on kutakuinkin yhdenmukaisia tämän asian kanssa. Mutta totta kai on yksilöllisiä eroja ensinnäkin siinä, että minkälaisista lähtökohdista ihminen ikään kuin niin kuin kuolee, että kaikki ei ole samalla viivalla niin sanotusti. Ja se tietenkin vaikuttaa siihen, minkälaisia asioita tapahtuu, mitä näkee ja mitä kokee. Joo, mä oon katsonut muutaman tämmöisen, ne on hyvin mielenkiintoisia videoita mun mielestä. Tässä on 2 mielenkiintoista juttua. Yksi oli kuollut alle 10-vuotiaana, oli myös hukkunut muistaakseni. Oli ollut kanssa jonkun 15 minuuttia, niin kuin, en tiedä oliko ihan täysin niin kuin
kuolleena, mutta kuitenkin matkalla ja elvytetty, niin hän oli nähnyt tulevan vaimonsa, tulevan ammattinsa armeijan helikopterilentäjänä. Se oli ollut hyvin kiinnostunut jo helikoptereista ja kaikista lentoaluksista silloin 9-vuotiaana, niin se oli ollut sellaisen helikopterin kyydissä, mitä ei ollut vielä olemassakaan. Okay. Ja senkin se sitten niin havaitsi siinä aikuisena kertomuksessaan, että se oli juuri semmoinen, kun hän näki siinä. No joo. No tähän liittyy, usein sanotaan näin, että nämä henkilöt, tai monet on kuvaillut sitä, että kun he on kokenut tämän kuolemanrajakokemuksen, niin heille on sitten näytetty näitä asioita, mitä tapahtuu heidän elämässään ja ikään kuin tämmöinen. Ja vanhemmille ihmisille, mitä on tapahtunut. Joo, sitäkin ja joskus se menee paljon pidemmällekin. Mutta niin kuin mulle sitten taas sen seurauksena niin on elämän aikana näytetty tiettyjä kiintopisteitä, eli mitä asioita tulee tapahtumaan semmoisena niin kuin ikään kuin tietoisuutena. Mitä tarkoitat, unena vai? No esimerkiksi aika mielenkiintoinen oli, mä olin opiskelinkohan mä jo oikeustieteellisessä. Mä en ollut silloin vielä yliopistossa. Mä olin iltakoulussa ja mä olin menossa Töölön kirjastoon Helsingissä lukemaan. Niin mä kävelin, mä olin Töölön torin kohdalla ja sen bussipysäkin kohdalla menossa Topeliuksen katu alaspäin sinne Töölön kirjastoon. Niin sitten mulle tuli semmoinen kuva, että tuolla oikealla Mamma Roosan talon yläkerrassa mä tuun asumaan, jossa on antiikkihuonekalut. Mä ajattelin, että no onpa outo, että mulla ei ole mitään siis yhteyksiä Töölöseen ja saatikin antiikkihuonekalut. No oli meillä kotona kyllä tietynlaiset antiikkihuonekalut, mutta joka tapauksessa niin mä vähän mietin sitä, että mikähän juttu tämä on, mutta sen kummemmin ajattelematta tietenkin menin kirjastoon. Mutta sitten muutamia vuosia myöhemmin mä tapasin tytön, jonka kanssa mä menin naimisiin, joka asui Töölön torilla. Ja mä itsekin asuin siinä. Ja hänen vanhempansa asui tietenkin siinä ja hänen setänsä omisti asunnon siitä talosta, sieltä yläkerroksesta, jonka mä näin siinä, tai koin sen ikään kuin sen näyn tapaisen. Ja sitten kun tämä isän veli kuoli, joka oli naimaton, niin mun vaimo peri sen asunnon, jolloin me muutettiin sinne asumaan, siihen asuntoon. Ja nämä antiikkihuonekalut tuli vaimon isoisän talosta tuolta nykyisen Kuopion alueelta, joka oli Hermannin Saastamoisen silloisen maailman suurimman lankarullatehtaan kirjanpitäjä ja konttoripäällikkö. Hän oli 1800-luvun lopussa ostanut ne Pietarista nämä huonekalut. Ja ne oli meillä siellä kotona sitten. No, tämä nyt oli vain yksi, mutta oli myös sitten ehkä enemmän tähän aikaan liittyviä, niin tavallaan, eli on nähnyt monia muita niin kuin kohtia, tämmöisiä yksittäisiä kohtia, mitä tulee tapahtua, jotka on sitten tapahtunut. Mielenkiintoista. Mitäs tämmöiset saa ajattelee sitten, että onko meillä vapaata tahtoa ollenkaan? No joo, siis mä yritän tulevissa videoissa kuvata sitä, mutta tavallaan niin kuin aikaa ei ole. Ja eikä ainettakaan oikeastaan ole, koska meidän mielestä me ollaan nyt hyvin niin kuin tämmöisiä kiinteitä ja monet korostavat tätä fyysistä todellisuutta, mutta jos mennään atomitasolle. Mä oon kysynyt varmaan tätä mun lapselta nyt muutamana päivänä, että jos atomissa on 99,9999% tyhjää. Näin.
Siinä ei ole mitään järkeä. No siinä, eli siellä ei ole mitään ainetta, eli jos kaikki nykyiset yli 8 miljardia ihmistä niiden aine otettaisiin kasaan yhteen paikkaan, niin kuinka paljon sitä olisi? Siitä olisi ton verran. Atomitasolla. Siis ainetta. Siis se, jos ja sekin on teoreettinen juttu, eli sitä ainetta ei siis käytännössä ole, eli on vain todennäköisyyksiä. Ja siis tähän kvanttifysiikka on hyvin osoittanut sen, että on vain todennäköisyyksiä. Ja näitä kaikki todennäköisyydet potentiaaliset voi toteutua. Nyt voi toteutua eri tavoin. Mutta se vaatii vähän pidemmän niin kuin alustuksen, että voidaan mennä niin kuin syvällisemmin siihen. Mutta periaatteessa niin se on mitä mä sanoisin, johdonmukaista ja se on ihan tieteellinen. Aika monet fyysikot Einsteinista lähtien niin hyvin ymmärsi tämän tilanteen ja pystyy myös kuvaamaan sen, että miksi on näin. Ja se ei ole mitään fatalismia, vaan se on niin kuin todennäköisyyksien toteutumista eri vaihtoehtojen puitteissa. Ja niin, koska tavallaan niin kuin aikaa ei ole, se tarkoittaa sitä, että kaikki asiat, joita on ikinä ollut tai tulee koskaan olemaan, niin on jo tapahtunut. Eli tähän tulee jo suorastaan siitä Einsteinin suhteellisuusteoriasta, sen alkuperäisestä versiosta, ei tätä E on MC toiseen, vaan siitä pidemmästä kaavasta, jossa E toiseen toi jo sen, että paitsi että on eteenpäin kulkeva aika, niin on taaksepäin kulkeva aika. Ja Einstein ei oikein tykännyt siitä, että tämä matemaattisesti voidaan osoittaa, että aika voi kulkea myös taaksepäin. Ja hän sitten hän pystyi yksinkertaistamaan vippaskonstilla tätä kaavaansa siten, että hän totesi, että suhteessa valon nopeuteen liike ainetasolla on niin hidas, että se voidaan merkitä nollaksi, jolloin voitiin poistaa sitten taaksepäin menevä aika. Mutta italialainen onhan meillä imaginääriluvutkin käytössä. No sekin on matemaatikolle erikoista. Siitä se tulee. Eli siitä tulee neliöjuuria siitä. Eli italialainen matemaatikko Frantappi tuossa 40-luvulla totesi, että tämä on väärin, että manipuloidaan tätä suhteellisuusteorian alkuperäistä kaavaa, niin että poistetaan siitä se taaksepäin menevä aika. Ja hän totesi, että maailmankaikkeus luotiin tulevaisuudessa eikä menneisyydessä. Mielenkiintoista. Mä eksyin tähän Kaninkoloon, missä ollaan Kisan pyramidin kautta. Siitä mä liikun sinne jonnekin, että okei, nykyihminen ei ole rakentanut tätä. Sen jälkeen mietitään, että kuka sen on rakentanut vaihtoehdoksi ja että kadonnut ihminen joskus ennen jotain joukkotuhoa, mikä on ihan mahdollista, mutta sitten päästään aika nopeasti myös näihin avaruuden tai meidän planeetan ulkopuolisiin tyyppeihin. Ja sitten kun niiden kanssa siinä vähän pähkäilee, niin sitten nämä kaikki nivoutuu jotenkin yhteen tämän tietoisuuden kanssa aika nopeasti. Kyllä. Eli kysymys on siitä, että jo ihan kvanttifysiikassa todetaan, että dimensioita täytyy olla paljon enemmän kuin nämä meidän tuntemat 3+1. Ja todellisuudessa niitä on 15 tässä meidän paikallisuniversumissa. Ja aika monet teoriat lähtee siitä, että on 10-26 on se haarukka, mutta oikeasti niitä on 15 ja ne jakantuu 3 ryhmään. Mistä tiedät? No niin, tämä on seuraava kysymys, johon voidaan palata kohta, johon joku on esittänyt sen mun kommenttina, että
mistä tiedän. No, mutta palataan siihen. Mutta nämä jakaantuu 3 ryhmiin, eli 1, 2, 3 muodostaa yhden niin sanotun harmonisen universumin. Eli ne kaikki dimensiot värähtelee eri taajuudella, niiden partikkelit ja antipartikkelit eri taajuudella, ja niillä on vähän eri rotaatiokulma, mutta ne muodostaa kokonaisuuden. Sen takia nämä kaikki tuntuu kiinteältä. Mutta sitten on seuraava harmoninen universumi, 2, on 4, 5 ja 6 dimensiot, jotka muodostaa oman kokonaisuuden. Eli tämä meidän niin sanottu sielukeho operoi niissä, ja se sielutietoisuus, joka todellisuudessa on se meidän ikään kuin tietoinen non-lokaali operoiva yksikkö, niin se on siellä operoi tällä sielutietoisuuden tasolla. Jotkut ihmiset käy jo välillä täällä. Joo, siis ne ei olla... Minäkin olen ilmeisesti käynyt, mutta en ymmärrä siitä yhtään mitään. Mutta se edellyttää, että 4. DNA-juoste on joko kokonaan tai ainakin suurelta osin aktivoitunut. Eli 4. dimensio, jokainen DNA-juoste vastaa yhtä dimensiota. Ja ne, joilla on 4 ja 5, puhumattakaan 6, ne pystyy ihan sujuvasti liikkumaan molemmissa todellisuuksissa. Ja jos on tosiaan tämmöinen yksilö, joita on, jonka kaikki 4, 5 ja 6 on aktivoitunut, niin silloin voidaan puhua, että kehollistuneesta sielusta. Eli silloin tämmöisen yksilön käytössä on kaikki nämä normaalit aistit plus kaikki ne 4., 5. ja 6. dimension aistit. Mutta me normaalilla ihmistä ongelmana on se, että tässä välissä on niin sanottu repulsiovyöhyke, magneettinen vyöhyke, joka estää, ettei nämä sekaannu toisiinsa. Samoin siis tämä tiheyden 2 ja 3 välissä on myös repulsiovyöhyke, eli tiheys 3 kattaa dimensiot 7, 8, 9. 4 kattaa sitten dimensiot 10, 11 ja 12. Ja sitten 5. harmoninen universumi on dimensiot 13, 14, 15. Anteeksi keskeytän. Mä oon nähnyt sellaisen videon, olisiko ollut on jotkut Googlen lasit päässä ja muutama sähköjohto päässä, niin 2 kaverusta juttelee ajatuksen voimalla. Joo. Koneen yhteydellä niin kuin ollaan sillä tasolla, niin, ja sitten on näitä autistisia lapsia, jotka elää aika lailla jo oman kehonsa ulkopuolellakin, tai niillä on oman kehon tuntemus tosi huono, ja niillä näyttäisi aika selvästi olevan telepatia käytössä ilman mitään Googlen laseja. Niin mikä homma, pystytäänkö me teknologisesti niin kuin ohittaa sitä? No joo, pystytään, mutta en suosittele, koska tavallaan niin kuin on luonnonmukainen, on 2 luomismallia. Luonnonmukainen alkuperäinen malli ja sitten on keinotekoinen. Ja näissä on erilainen matematiikka. Tässä luonnonmukaisessa se perustuu 12 järjestelmään. Siis kaiken todellisuuden koko todellisuus perustuu matemaattiseen ja geometriseen malliin. Ja se ei ole sattumanvarainen. Sen luonnonmukaisen mallin, tämä keinotekoinen malli perustuu joko 10, se on tavallisesti 10 järjestelmää, jota me noudatetaan. Eli viimeiset 200 000 vuotta ihmiskunta on, koko maapallo on ollut tässä 10 järjestelmässä. Ja se tuottaa, se on niin sanottu avoin järjestelmä, että siitä energia vuotaa pois. Mutta tietokoneet on binäärijärjestelmässä 2. Joo, no binäärijärjestelmä on sitten vielä niin kuin tavallaan alkeellisempi versio siitä, mutta koska sitten on myöskin 8 järjestelmää ja 6 järjestelmää, mutta tämä luonnonmukainen alkuperäinen on 12 järjestelmä ja siinä energia säilyy koko ajan siinä järjestelmän sisällä, eli se on ikuinen, se ei kuole koskaan. Mutta jos poiketaan tästä millään tavalla tästä alkuperäisestä matemaattisesta mallista, siirrytään tähän keinotekoiseen malliin,
se tarkoittaa sitä, että tämä yhteys tähän energian lähteeseen katkeaa, jolloin siitä tulee tämmöinen binääri tavallaan systeemi, eli se joutuu kuluttamaan omaa kvanttia, omaa itsensä sisältyvää energiaa. Sen takia me joudumme syömään päivittäin aterian, koska jos me ei 2 kuukauteen syötäisi mitään, niin se olisi niin kuin end of the story niin sanotusti. Kyllä. Eli samoin kaikki eläimet joutuu syömään, koska ihmiskunta on alun perin luotu, ja silloin jos meillä on 12-juosteinen DNA alun perin luotu. Ja jos se aktivoitaisiin, eli tämä koko 100% DNAsta pystyttäisiin aktivoimaan, niin silloin meillä olisi valtavasti enemmän kykyjä, plus että me oltaisiin luonnostaan ikuisia, koska me oltaisiin tässä luonnonmukaisessa järjestelmässä. Nyt kun me ollaan keinotekoisessa, niin energia on pakko haalia muualta, ja se on ollut tavallaan niin kuin vapaaehtoinen. Ketään ei ole koskaan pakotettu niin kuin tähän järjestelmään, vaan jotkut huomasi olevansa niin fiksuja, että ne ymmärsi, miten luomisen malli toimii, ja ne päätti, että meistä tulee tämän uuden, meidän itseämme hallitseman todellisuuden luojia. Ja ne loi tämmöisen keinotekoisen järjestelmän, mutta se puute on siinä, että ne joutuu haalimaan energiaa muista järjestelmistä pysyäkseen elossa. Ne on kylläkin immortal, eli kuolemattomia, mutta ne ei ole eternal, eli ikuisia. Ja ne on immortal, eli kuolemattomia vain, jos ne pystyy haalimaan energiaa muualta. Ja jos tämä lähde loppuu, niin sitten loppuu heidän tarinansa, kun heihin itseensä sisältyvä energia on käytetty loppuun, jolloin niistä tulee mustia aukkoja. Ja ne palaa sitten mustana aukkona takaisin lähteeseen, tähän lähteen tietoisuuteen, mutta vailla omaa kokemuksellista ja persoonaa. Eli se on niin kuin tavallaan se hinta, mikä pitää maksaa, jos lähtee seikkailemaan sinne keinotekoiselle puolelle, ja varsinkin jos etenee niin pitkälle, ettei pysty palaamaan tähän luonnonmukaiseen malliin. Ja siinä on tietty matemaattinen raja, joka on noin 70%. Jos 70% tästä alkuperäisestä mallista on menetetty, niin silloin siihen jäljellä olevaan osaan ei enää sisälly riittävästi energiaa, jotta se voisi alkaa korjata omaa järjestelmäänsä sen alkuperäisen mallin mukaiseksi. Eli silloin se on niin kuin tavallaan lopullinen poistuminen kuvioista ennen pitkään. No, nyt mennään sitten siihen, että mitäs tässä ihmisen evoluutiossa on oikein tapahtunut? No joo, eli me ollaan tosi vanhoja, löydetään koko ajan vanhempia ja vanhempia fossiileita tai luita. Ja sitten kuitenkin viimeiset 200 vuotta on ollut tämmöinen melkoinen nousu, ja joku on tehnyt nuo pyramiditkin muut kuin me 4000 vuotta sitten. No, tämä liittyy suoraan tähän äskeiseen, eli nämä ratkaisut, jotka tehtiin, eli universumi tai kosmos on miljardien vuosien ikäinen. Me oletetaan tällä hetkellä, että maapallo on 4,5 miljardia ja että universumi olisi 13,8 miljardia vuotta. Todellisuudessa se on paljon vanhempi. Siitä on nyt alkanut tulla myös tieteellistä näyttöä. On muun muassa sellaisia rakenteita, jotka on jopa yli 5 miljardin valovuoden suuruisia rakenteita pystytty kuvaamaan avaruudesta, löytämään avaruudesta, ja semmoinen rakenne ei pysty muodostumaan 13
8 miljardin vuoden kuluessa, koska sen rakenteen on täytynyt kiertää vähintään kerran itsensä ympäri, jotta se olisi pystynyt muodostumaan. Eli ja eikö näitä ole muitakin ollut jo, että ollaan niin kuin vähän muutettu aina no joo, siis pitkin aina, matkaa sitä mukaan, mitä tieto on lisääntynyt. Mutta siinäkin on nyt, tässä aina tieteessä on se ongelma, että jos on joku vallitseva ajatus, niin silloin tutkitaan sitä vallitsevaa ajatus. Vähän niin kuin Raamatun tutkimus. Tutkitaan Raamattua, mitä siellä lukee, että tämän sanan jälkeen tuli tämä ja mitä se tarkoittaa. Uppoudutaan siihen. Ja jos joku tulee ulkopuolelle, että sanoo, että ei tutkitakaan, tutkitaankin sitä ihan jonkun muusta näkökulmasta, niin nämä, jotka päättää, mitä tutkitaan, niin sanoo, että ei tutkita sitä, me ei rahoiteta tällaista tutkimusta. Ja tämä taitaa olla juuri nykytieteen ongelma, se on rahallistettu ja sä et saa rahaa. Tämä koskee kaikkia tieteenaloja. Vallitseva niin kuin ajattelu saa rahoitusta ja sitä tutkitaan. Ja jos on vallitsevasta poikkeava, mitä radikaalimmin se poikkeaa, se tutkimushanke siitä vallitsevasta ajatuksesta, niin sitä varmemmin se ei saa rahoitusta. Ja ne tutkijat ei saa minkäänlaista tukea. Esimerkiksi tämä mun mainitsema Pimban Lommelin suorittama tutkimus, joka tosiaan oli tieteellinen, julkaistiin Lancet-lehdessä, ei saanut penniäkään yhteiskunnallista tukea, ei keneltäkään miltään taholta. Ne maksoi itse ne tutkijat, nämä kustannukset. Mutta onneksi ne oli varakkaita, ne pystyi tekemään sen. Mutta silti edelleen ihmiset ajattelee, että meillä ei ole mitään sielua tai... No joo, eli tämä on nyt... Me ollaan Suomessa 500 000 ihmistä syö mielialalääkkeitä, kun niiltä puuttuu taivas. Joo. Tai se on mun mielipide. No se on aika lähellä. Eli kysymys on just siitä, että jos todellisuus sellaisena kuin se on, poikkeaa kovin paljon siitä, mitä me oletamme sen olevan, niin kuin mielessämme. Että meille sanotaan, että te olette mitättömiä, syntisiä, niin kuin tapatte ihmisiä, siis niin kuin tavallaan iskostetaan ihmisiä, että ne ei ole mitään. Ja kuolema on loppu, finito, sen jälkeen ei ole mitään. Tämä on tämä vallitseva ajatus. No nyt kun ihminen on niin kuin itsessään, että no hetkinen, että onkohan se nyt näin? Ja kun minä nyt koen, että minä unessakin näin semmoisia isoäitini siellä ja tällaisia asioita, että ei kai se nyt kuitenkaan ole niin kuin ne sanoo. Ja tulee semmoinen niin kuin gappi, eli aukko siitä, että miten oikeasti on ja sen mitä kuvitellaan olevan. Ja kun ne ei kohtaa toisensa, niin syntyy valtava niin kuin semmoinen aukko, todellisuusaukko. Ja sitä esimerkiksi mä yritän täyttää nyt näillä videoilla niistä todellisuusaukkoa, kuvata sen, että miten asiat oikeasti on, miten voimakas ihminen oikeasti halutessaan voi olla. Ei ole mitään ristiriitaa tieteen, uskontojen, filosofioiden, ei minkään välillä. Miksi ei ole ristiriitaa? Koska todellisuus on sellainen kuin se on. Ja jos sitä tutkitaan tarpeeksi syvälle, niin huomataan, että no tällainen se on. Tutkitaan sitä sitten mistä näkökulmasta tahansa. Todellisuus on vain yksi. Ja se on myös tieteellinen todellisuus, se on uskonnollinen todellisuus, se on filosofinen todellisuus. On vain yksi todellisuus. Ja sitä mä nyt niin kuin itse pyrin niin kuin, tuomaan esille. Mutta nyt mennään siihen ihmiskunnan... Niin mekin täällä. No niin, juuri näin, tämän puolesta. Tässä toimitaan. Mutta eli ihmiskunnan historiasta. Eli aikanaan, miljardeja vuosia sitten, tietyt tyypit itse asiassa on niin sanottuja perustaja sivilisaatioita, jotka pani pystyyn tämän meidän paikallisuniversumin, joka sisältää siis Andromedan galaksin ja Linnunradan. Linnunrata oli alun perin osa Andromedan galaksia, ja sehän on Linnunrataa suurempi galaksi, ja aikanaan sieltä muutama tai yksi tähti niin sanotusti tipahti, ja se alkoi muodostaa sitten Linnunradan keskellä olevan musta aukko, alkoi kerätä sitten
massaa ja siitä muodostui aikanaan linnunrata. Mutta eli aikanaan miljardeja vuosia sitten osa näistä perustajarotujen alaroduista, jotka kaikki sulassa sovussa miljardeja vuosia, itse asiassa 950 miljardia vuotta sitten, kun tämä aikamatriisi luotiin, niin 700 miljardia vuotta meni ihan sulassa sovussa. Todella pitkän aikaa. Mutta sitten 250 miljardia vuotta sitten tapahtui tämmöinen skisma parin perustajarodun alarodun välillä, jossa ne pikkuhiljaa alkoi ikään kuin degeneroitumaan. Eli siellä, jos otetaan valokopio kopiosta ja kopiosta ja kopiosta ja joskus se niin kuin rupeaa hämärtyä, että mitä tämä niin kuin esittää, tämä kopio. Alkoi tapahtua tämmöistä degeneroitumista ja risteytymistä ja sitten se synnytti ajatuksen, että me olemme parempia ja voimakkaampia kuin noi. Ja sitten myös noiden piirissä alkoi syntyä ajatus, jotka oli itse asiassa vähän voimakkaampia. Eli tämä oli tämä D10 tason sivilisaatio, jota nykyään kutsutaan Dragon Age, alkoi tulla hyvin aggressiiviseksi ja ne alkoi hyökkäillä niin kuin naapurisivilisaatioiden kimppuun. Ja sitten D11 tason sivilisaatio vetosi sitten näihin perustajarotuihin, että nythän nämä ryppyilee tuolla, että nyt pankaa kuriin, tuhotkaa ne. Niin sitten nämä perustajarodut, siellä neuvosto totesi, että ei he tuhoa heitä, koska jos he tuhoaa ton, niin sieltä menee iso joukko sellaisia, jotka on täysin viattomia ja joutuu mukaan tähän kadotukseen. Plus, että teillä itselläkin on tämmöisiä ongelmia, vastaavia ongelmia kuin täällä, että tekin olette niin kuin vähän degeneroitunut. Ja nämä päätti sitten, että ja ketä nämä oli? Nämä oli Elohim, joka me tunnetaan, Elohim on Raamatussa tunnetaan tämmöisenä jumalolentoina, niin niiden yksi alarotu lähti ryppyilemään ja niitä kutsuttiin Annu Elohimiksi sen jälkeen, kun ne irtautui tästä luonnonmukaisesta mallista, samoin kuin nämä nykyinen Dragonista kutsutut, niin irrottautui ja ne rupesi taistelemaan keskenään. Se on tämä Anunnakien tarina siten, että aikanaan se johti sotiin, ankariin sotiin, joita oli avaruudessa. Nämä sivilisaatiot soti niin kuin miljoonia tai itse asiassa miljardeja vuosia, kunnes se tilanne alkoi mennä niin pahaksi, että noin 750 miljoonaa vuotta sitten nämä ylemmät tahot päätti, että nyt täytyy saada rauha, sopu tähän paikallisuniversumiin, muutetaan koko paikallisuniversumi tuhoutuu kokonaan, eli se muuttuu avaruustuhkaksi, jos tätä ei lopeteta. Siinä yhteydessä päätettiin luoda olentoluokka, kokonaan uusi olentoluokka, joka koostuu kaikista paikallisuniversumien rotujen parhaista aineksista. Luotiin ihmiskunta. Ja miksi? Siksi, että jokaisella näillä niin sanotulla... Tälle planeetalleko? Ei. Jokaiselle näille langelleille rodulle annettiin mahdollisuus inkarnoitua ihmiseksi, jotta he voivat korjata, koska meille annettiin se 12 DNA-perimä, tai alun perin se oli vieläkin korkeampi, 48 astetta, mutta sitä ei perustettu tälle planeetalle, koska tätä planeettaa ei siinä vaiheessa, tätä tiheyden yksi planeetta, maapalloa, se oli olemassa, mutta sillä ei ollut tämmöistä älykästä elämää, vaan se oli seuraavan tason planeetta, jota kutsutaan Taraksi. Se oli D5-tason maapallo, jonka nimi on Tara. Ja sitten on myös
D7-tason maaplaneetta, joka on Gaia. Eli ne eka tämmöinen ihmisen esivanhemmat perustettiin ne Gaia-planeetalle, mutta varsinainen ihmiskunta perustettiin sille Tara-planeetalle. Ja sielläkin asiat sujuu oman aikansa ihan rauhallisesti, kunnes tapahtui tämmöinen taas degeneroituminen. Muodostui 2 ryhmää, alanialaiset ja lumerialaiset. Ja ne jakaantui loppujen lopuksi, ne muuttui ne alanialaiset niin sotaisiksi, että näiden lumerialaisen piti siirtyä kokonaan uudelle mantereelle sillä asumattomalle mantereelle sillä planeetalla, Tara-planeetalla, mutta ne menestyi erittäin hienosti, koska ne noudatti tätä alkuperäistä sopimusta, mutta nämä taas rupesi niin kuin degeneroitu lisää ja rupesi aggressiiviseksi ja ne itse asiassa aiheutti räjähdyksen sillä planeetalla, joka tuhosi suuren osan sen Tara-planeetan morfogeneettisesta kentästä, joka lensi avaruuteen ja avaruudessa lähitähden, eli Alcyone-tähden mustaan aukkoon, joka imi sen morfogeneettisen kentän informaatiomateriaalia. Kaikki on informaatiota, mutta sen morfogeneettisen kentän se imeytyi sinne ja jokaisen tähden keskellä on sekä musta aukko että valkoinen aukko. Ja ne tuli olemassa olevan auringon, eli meidän tuntemaan auringon läpi, tämä morfogeneettinen aines, joka muodosti itse asiassa aurinkokunnan planeetat. Niitä oli alun perin 12. Eli se oli aurinkokunnan synty ja se oli ihmiskunnan synty. Ja tätä ryhmää, tätä varsinaista ihmiskuntaa kutsutaan Taran langenneiksi ja olennoiksi, joita me ollaan periaatteessa. Eli meissä on sitten varmaan näitä alanialaista verta ja morfogeneettistä perimää, mutta me ei olla missään tapauksessa, siis me ollaan hyvin, mitä mä sanoisin, hienoja olentoja lähtökohtaisesti, mutta meissä on puutteita. Jokainen yksilö, joka inkarnoituu planeetalle, niin sillä se pois lukien jotkut tämmöiset avatar-olennot, joilla on kyky ja oikeus, mahdollisuus inkarnoitua minne vaan, miten vaan. Mutta sanotaan tavalliset ihmiset, niin täytyy olla vähintään 10% pielessä jotain geeniperimässä, että voi inkarnoitua tänne. Mutta tämä on nyt tämmöinen soppa. Mutta mä yritän selvittää, no mä oon kyllä niissä aikaisemmissa videoissa kuvannut tätä. No nyt ollaan vielä aika kaukana. Mites Marsissa on tapahtunut todella isoja ydinräjähdyksiä ilmeisesti 300 miljoonaa vuotta sitten. Joo, eli ja mä oon siinä uskossa tällä hetkellä, että siellä on myös ollut aika kehittynyttä sivilisaatio asumassa. Siellä on ollut, eli tavalla tai toisella nämä aurinkokunnan planeetat on ollut asuttuja muun muassa Marsissa. Ja se on ihan tieteellinen fakta. Eli amerikkalaiset tutki sitä ja toi näytteitä Marsin kivistä ja ne pystyi päättelemään, että siellä on tapahtunut 2 eri ydinräjähdystä, koska se... Ja valtavan kokoisia. Joo, siis niin isoja ja se on tapahtunut niin korkealla, että se on tuhonnut kokonaan sen ilmakehän. Ja siellä on ollut vettä ja niin kuin maapallollakin ja sitä uranin isotooppia, mä en muista onko se 235 vai mikä se oli, jota voi syntyä vain ydinräjähdyksen seurauksena. Sitä ei ole mitään luonnonmukaista muuta metodia. Meidän nykytiedon mukaan juuri näin. Niin. Eli asutusta on, mutta kaikki tämä liittyy sitten, no niin, onko sulla jotain? Ei, mä mietin lähinnä sitä, mun oma ajatus tällä hetkellä on varmaan sen tyylinen, että jos me ollaan oltu 300 miljoonaa vuotta sitten ehkä Marsissa. Tässä on mulla yksinkertainen logiikka, että Marsin päivä on 25 tuntia ja sitten mennään siihen, että maapallon päivä olisi ollut 8 tuntia, mutta sitten kun tuohon on kuu tullut, niin sitten täällä on saatu 24 tunnin päivä. Mä luulen, että meidän kuu ei ole ihan luonnollisesti syntynyt.
No joo, sitten oikeastaan tullaan tähän kysymykseen, että mistä tiedetään nämä. No se on selvä, että tavallaan niin kuin tämän tiedon rakentaminen, se on hidasta puuhaa. Eli pitää, kun mut on kysytty, niin mä oon joutunut nyt miettimään sitä, että miten se rakentuu. Se rakentuu niin, että on muutamia universaaleja totuuksia, jotka voi sanoa, että kaikki sivilisaatiot kaikkina aikoina on tunnistanut. Ja ne on kirjattu. Ne on muun muassa tämmöisiä totuuksia, että kuolema ei ole. Ja näistä ehkä 5-6 tämmöistä keskeisestä universaalista prinsiipistä muodostuu semmoinen niin kuin ydinopetus. Ja sitten ruvetaan keräämään materiaalia kasaan. Vähän niin kuin nykyään tekoäly tutkii kaikkia aineistoja ja koostaa niistä niin kuin semmoisen ydinajatukset. Niin kuin. Ja tämmöistä palapeliä mä oon koonnut nyt 60 vuotta. Se on niin kuin jättiläismäinen palapeli. Ja sen palasia on sekä maapallolla, eri paikoissa, eri aikakausina, mutta niitä on myös universumissa, eri dimensioissa näin. Ja asteittain kärsivällisesti tätä palapeliä on täytetty. Ja pikkuhiljaa sieltä on alkanut muodostua yhä selkeämmin ja selkeämmin kuva, että mitä tämä niin kuin esittää oikein. Ja nyt kun tulee uutta materiaalia, niin pystytään vertaamaan, että okei, tässä sanotaan näin, miten se korreloi näiden universaalien prinsiipien perusteella, jotka perustuvat ehkä satoihin tai tuhansiin eri lähteisiin. Koska jos tulee joku, joka sanoo, että aivan uskomattomia asioita, ja se on ainoa lähde, joka sanoo näin, niin se on niin kuin asettaa syvästi duubioita, että voiko tämä pitää paikkansa. Mutta on nämä ydinajatukset, jotka on ihan kristallinkirkkaita. Kukaan ei oikeastaan kiistä niiden olemassaoloa. Sitten mennään seuraavalle ringille, jotka on vähemmän tunnettuja. Puhutaan sitten, mennään tänne dimensioihin esimerkiksi. Mutta esimerkiksi dimensiot pystytään ihan matemaattisesti niin kuin todentamaan, että niitä on. Ja fyysisesti tai siis niin kuin kokemuksellisesti vahvistamaan sellaisten henkilöiden toimista, joilla on tämä kehittynyt näkökyky esimerkiksi. Plus, että ne korreloi hyvin sen ydintotuuksien kanssa. Mutta sitten kun etäännytään yhä kauemmas ja kauemmas niistä ydinajatuksista, niin sitä varomaisemmaksi täytyy tietenkin tulla siitä, että pitääkö tämä paikkansa. Ja esimerkiksi nyt nämä CDT-levyt, jotka mä viimeisessä videossa esittelen, niin nehän on uskomaton tietolähde siinä mielessä, että niissä esitetään muun muassa näitä aikamääriä universumin historiasta ja ihmiskunnan historiasta. Mutta se ei lopu siihen, vaan se menee hyvin matemaattiseen, biologiseen, geometrisiin rakenteisiin, paitsi koko universumin, niin myös ihmisen suhteen. Ja sitten se kertoo, siellä on muun muassa kerrottu tällaisia asioita, esimerkiksi tämä, minkä mä sanoin, eli että aurinkokunta syntyi siten, että 500 miljoonaa tai 600 miljoonaa vuotta sitten tämä Tara-planeetan räjähti, jolloin imeytyi se morfogeneettinen kenttä tänne ja muodosti aurinkokunnan. Mielenkiintoista on, että jo 1700-luvulla jotkut, silloin se oli Englannissa, havaitsi, että maapallon kerrostumissa on outo aukko. On peruskallio, sitten joka on vanha, ehkä miljoonia vuosia vanha, mutta sitten on aukko ennen kuin tulee paljon nuorempaa, vasta noin 500 miljoonaa vuotta vanhaa materiaalia. Että miljoonan vuoden aukko löytyy sieltä ja kukaan ei osaa selittää sitä, että
miten tämä on syntynyt. Ja eli sitten amerikkalainen tutkija 1800-luvulla tutki sitä ja totesi, että tämä on tämmöinen, se kutsui sitä great unconformity, eli suuri epäjohdonmukaisuus vallitsee, että se 1 000 000 vuoden aukko näyttäisi olevan lähes koko maapallolla, paitsi nyt esimerkiksi Suomessa, jossa jääkausi on pyyhkinyt vekettä nämä nuoremmat kerrokset kokonaan, että on vain se vanha kerrostuma. Ja ajallisesti se osuu juuri tähän CDT-levyjen kertomaan, että eli tämä 500 miljoonaa vuotta, se aukko, eli todellisuudessa maapallo on ollut nykymuodossaan. Se aineisto, joka tuli tänne, oli tietenkin paljon vanhempaa, mutta se pintakerros, tavallaan nämä hiekkakivikerrokset, jotka on muodostunut viimeisen 500 miljoonaa vuoden aikana, niin on syntyneet vasta sen jälkeen, kun tämä muodostui tämä planeetta. Että se kiviaine, se graniitti, ja tämä, joka tuli alun perin, niin se oli sulaa kiveä ekaksi oli vaan ihan tämmöistä, mitä lienee plasmaenergiaa, kunnes se jäähtyi aikanaan. Ja tämmöinen yllättävä, niin kuin, mitä mä sanoisin, havainto siitä, että tiede ikään kuin vahvistaa. Tiede ei osaa selittää sitä, millä puhutaan lumipallo, maapallosta. Että oli hirveästi lunta ja lumi pyyhki pois kaiken. No ei se ole mikään selitys, ei ole mitään näyttöä mistään lumipallo maapallosta, joka olisi pyyhkinyt kaiken olemassa olevan maan. Tämä on paljon parempi selitys. Mutta on monia muita sitten, ja varsinkin kun mennään ihmisen rakenteeseen, anatomiaan, niin nyt esimerkiksi kiinalaisessa lääketieteessä on tuhansia vuosia jo tunnettu näitä hienovaraisempia ihmisen energiajärjestelmiä, jotka tässä CDT-materiaalissa on kuvattu aivan täsmällisesti, matemaattisen tarkasti, mitä ne on, miten niitä ohjataan, miten niitä korjataan, mitä ne pitää sisällään. Plus selitetään matemaattisen tarkasti, miten koko universumi toimii. Kaikkia yksityiskohtia myöten. Se menee niin syvälle, että jos mä eläisin 100 vuotta, niin mä en ehtisi käydä läpi sitä aineistoa kaikkia, miten se on kuvattu siellä. Eli se niin kuin tavallaan, silloin kun mennään sinne ulkokehälle, niin pitää olla jotain näyttöä. Ja tietenkin siihen pitää suhtautua vähän niin kuin heikolla jäällä kävelyyn. Et kulkee eteenpäin, mutta varovasti, tutkien. Ei niin kuin lähde heti juoksemaan niin kuin sokkona, kun päätön kanavaan, vaan varovasti askeleita tutkien, mikä pitää paikkansa, mikä ei pidä paikkansa. Mutta se, että se on se niin kuin lähtökohta. Eli pitää tutkia. Mä oon vertannut sitä esimerkiksi vaikkapa konserttipianistiin. Että kukaan, jos sä opettelet soittaa kissanpolkan tai vaikka harjoittelisit kuukauden tai vuoden pianonsoittoa, niin et sä ilmoittaudu kaupunginorkesterin solistiksi soittamaan Tchaikovskin pianokonserttoa vuoden harjoittelun jälkeen, vaikka olisit kuinka ahkerasti harjoitellut. Sun pitää 20 vuotta harjoitella. Sitten sä oot kypsä esiintymään konserttipianistina. Tai jos sä haluat soittaa viulua kaupunginorkesterissa, sun täytyy harjoitella 40 000 tuntia. Se tarkoittaa 15 vuotta, 8 tuntia päivässä. Sama koskee tätä tiedonhankintaa. Kyllä. Ja tämä on hyvin monimutkainen konstruktio, se on ihan selvä. Katsoo ihan mitä tahansa tieteenalaa, niin ei kukaan tiedä oikein mistään mitään. Se täytyy kaikkien tietää. Niin, eli tavallaan siis, että melkein ei kuvannut, että vaikka niin kuin joku matematiikan professori menee niin kuin ala-asteelle kertomaan, opettaa niille kaiken, mitä hän tietää matematiikasta. No, miten siinä käy? No juuri näin. Mutta mennään tässä ihmisen evoluutiossa niin kuin tähän
en tiedä, onko se kenelle se on lähiaikaa, mutta vaikka viimeinen 100 000 vuotta. No niin. 100 000 vuotta sitten tässä... Noin 12 500 vuotta sitten oli varmaan Raamatun tulvakertomus, mä olettaisin näin Younger Dryas. Yksi niistä, Mutta heitetään vielä 1 000 000 vuotta sitten. Eli noin 1 000 000 vuotta sitten nämä jotkut dragonit tuli planeetalle, maapallolle, ja koska nyt jo niin kuin tiedekin arvioi, että ihminen on ollut, siis hominidit on ollut jossain muodossa 2 miljoonaa vuotta sitten. No niin, 1 000 000 vuotta sitten tuli... Tämä on noussut ihan valtavasti ihan viimeisen muutaman 10 vuoden aikana. Ihan muutaman vuoden aikana on löytynyt uusia. Eli tuli näitä dragoneita, jotka otti väkisin näitä ihmisnaisia ja teki semmoisen dragon-ihmishybridin. Ja sitten nämä valvojatahot sanoivat, että chot, ei käy, häipykää. Silloin tapahtui yksi iso niin sanottu talonpuhdistus, eli planeetta tyhjennettiin kokonaan ja piti istuttaa uudestaan ihmiset kokonaan noin 950 000 vuotta sitten. Ja tänne jäi pieni määrä ihmisiä ehkä johonkin luoliin ja jonnekin sitten jotkut oli pystyneet viety tuonne sellaisiin tähtijärjestelmiin, jossa pystytään, niin kuin, ihmiset pystyy elämään, mutta ne tuotiin asteittain takaisin. Mutta oikeastaan se varsinainen nykyihminen syntyi, se 100 000 vuotta on aika hyvä, koska noin 70 000 vuotta sitten varsinainen istutusaalto, ja tämä on niin kuin tieteellisestikin näkyy näissä geeniperimän kartoissa, joissa siihen mennessä niin ihmisiä oli todella vähän, mutta sitten alkoi tulla tämä lemurialaisten istutus, joka oli lemurialaisten mannerhan sijaitsi Tyynen valtameren alueella, josta nyt Havain saaret ja Pääsiäissaaret on jämiä, mitä jäi jäljelle. Se oli 20 000 vuotta kukoisten kulttuuri. 20 000 vuottakin on meidän mittakaavassa aika pitkä aika. Se on paljon pidempi aika kuin mitä yksikään meidän tuntema valtio on ollut olemassa. No, mutta silloin taas astui kuvaan nämä Anunnakit. Ja siis silloin kun ihminen luotiin, silloin tosiaan tämmöiseksi ikään kuin, miten mä sanoisin, yhdistäväksi tekijäksi näille sivilisaatioille, niin sitten Anunnakit aika pian kuitenkin lipesi siitä, siellä oli rauhansopimus, tehtiin rauhansopimus, niin ne lipesi sitten ja ne muodosti oman ryhmän, oman tämmöisen rodun, jonka tehtävänä oli nimenomaan tuhota ihmiskunta. Onko Anunnakit Egyptin hieroglyfeissä esimerkiksi on näitä jättiläisiä 3-4 metrisiä ihmisiä? On joo. Nämä on niinku nämä on niitä kuvia. Joo, nämä on niitä avaruusolentoja, joo. Eli Anunnakit, ja niitä on monta eri ryhmää. Kaikkien kehittyneen ryhmä on D11 ja puoli jehovialaiset Anunnakit, koska niillä on niin kuin suurin, paras geeniperimä. Dragoneilla on vain 10, ne pystyy vain D10-tason operointiin, mutta ihminen pystyy D12. Ja niiden päämääränä on katkaista, ja ollut katkaista, siis, koska ihminen on vain heille niin kuin energialähde. Ihmistä käytetään niin kuin energialähteenä, plus se, että kun ihmiskunta luotiin ja silloin kun se tuotiin tänne maapallolle, niin meille annettiin tehtäväksi, kun meillä on chakrajärjestelmä, jossa on, me tunnetaan yleensä 7 chakraa, mutta niitä on paljon enemmän, niitä on 2, 13, 15, itse asiassa niitä on vieläkin enemmän, mutta myös planeetalla on chakrajärjestelmä. Ja meidät pantiin näiden planeetan chakrojen, eli energiaportaalien vartioiksi siten, että meidän geeneihin on koodattu se, että meidän geenien avulla voidaan kontrolloida niitä energiaportaaleja.
Ja sen takia nämä on tehnyt näitä risteymiä, koska ne haluaa meidän geeniperimän, jotta ne pääsisi hallitsemaan näitä energiaportaaleita, universaalinen energian portaaleja, jotta heidän haamujärjestelmänsä, keinotekonejärjestelmä pysyisi elossa, koska ne joutuu haaliin energiaa. Ja se on niin kuin tämmöinen monimutkainen vyyhti, jossa ihmisen tietoisuutta pyritään niin kuin madaltamaan. Te olette ihan olemattomia, te olette scumbag, teistä ei ole mihinkään. Koska jos me aktivoidaan 12 juosteinen DNA:mme, niin me voidaan sanoa noille, että häipykää. Te ette kuulu tänne, teitä ei tarvita täällä, mutta ne on pystynyt toteuttamaan. Ja nyt sitten kun tämä... Viittaatko siihen, että tyyliin meitä hallitsee No voit vetää omat johtopäätökset. planeetan tasolla? Niin joo, eli mitä on tapahtunut? Sitten nämä Anunnakit tuli tänne, hivuttautui asteittain inkarnoitumalla ihmiseksi, mutta niiden geeniperimä sisälsi sitä Anunnakien geeniperimää paljon enemmän, joten nämä, jotka on D11-tason olentoja, täysin näkymättömiä meille, hyvin voimakkaita, pystyy tekemään meidän näkökulmasta ihan mitä tahansa. Ne on todellisia luojia olentoja siis. Jos tässä olisi joku tämmöinen, niin me oltaisiin jumalhahmoja. Niin, täysin niin kuin voisi kuvitella, että primitiiviset ihmiset niin kuin, ne oli homoollisena, kun ne näki näitä olentoja, jos ne halusi. Nehän usein niin kuin naamioi itsensä, niin kuin ne pystyy esittämään, niin kuin ne on niin kuin shapeshiftereitä, ne pystyy esittämään itsensä missä muodossa tahansa meidän näkökyvylle. Mutta ei pysty, sitten jos ihminen on seuraavan tason, eli jos sen aktivoituu tähän 4., 5. ja 6. DNA, niin niitä ei pysty pettämään, eli ne pystyy näkemään hänet siinä alkuperäisessä muodossa, energiamuodossaan. Eli vain meitä tavallisia ihmisiä voidaan huijata ihan niin kuin mennen tullen ilman, että no niin. Eli he tosiasiassa pyörittää tätä sirkusta. Ihan niin kuin ja siellä on tekoäly, supertekoäly, paljon kehittyneempi kuin mitä nyt ihmisillä on käytössä, joka pystyy luomaan oppirakennelmia, tarinoita, pystyy niin kuin syöttämään ihmisille ihan mitä tahansa. Ja sitten sen lisäksi on moneen eri otteeseen, niin kuin ekaksi tuhottiin nämä lemurialaiset, no sitten jäi vielä nämä Atlantin kulttuurin asukkaat, Atlantin kulttuuriin alkoi inkarnoitua noin 60 000 vuotta sitten. Ne jäi vielä jäljelle, eli oli Atlantin valtamerellä oli myös manner, niin kuin oli siellä Tyynen valtamerellä. Ja sen Atlantin mantereen asukkaat sitten pärjäili aika hyvin, kunnes ne tuhottiin, siis manner tuhoutui 28 000 vuotta sitten. Mutta sitten jäi jäljelle vielä 3 saarta, niin kuin nykyinen Englanti, sitten Bahama ja vielä 3. saari sinne Karibialle, jotka jatkoi sitä kulttuuria. Mutta se lopullinen kulttuurin tuho oli se, että kun ne Anunnakit pääsi lopullisesti valtaan siellä, niin ne halusi saada Egyptin energiaportaalin hallintaansa. Ja ne lähetti hyvin voimakkaan pulssin sitten tämmöisen plasmapulssin, joka oli aiheutti sitten itse asiassa sen lopullisen tuhon, eli tämä niin sanottu Atlantin tulva, katastrofi. Mutta niitä tulvia on tosiaan ollut useita, jotka on tuhonnut lähes koko ihmiskunnan. Joka kerta se on jouduttu istuttaa uudestaan, mutta Atlantikselta onnistui pakenemaan Egyptiin aika paljon porukkaa ja ympäri planeettaa. Että se ei ollut niin kuin täydellinen wipe out, niin kuin ne 2 muuta, jossa totaalisesti kaikki eliölajit tuhoutu. 5 miljoonaa vuotta sitten oli muistaakseni yksi, jossa tuhoutui käytännössä kaikki. Ja tämäkin on niin kuin evoluutioteorian vastainen, että oletetaan, että 4 miljardia vuotta on ollut jo elämää täällä.
5 miljoonaa vuotta sitten kaikki tuhoutui, ei yhtään ainutta elävää olentoa. Ja miten, Mulle sanoi rippikoulupappi rippikoulussa, kun mä olin 15-vuotias, että ihmisen silmä on esimerkiksi todiste siitä, että evoluutioteoria ei voi pitää paikkaansa. No. Mä olin 15-vuotiaana sitä mieltä, että ei toi pidä paikkaansa, mutta nyt mä olen siinä uskossa, että Eki varmaan oli oikeassa tässä asiassa. Kyllä, siis se ei pidä paikkaansa, mutta siihen on siis ihan matemaattisesti niin kuin matematiikan professori Nobel-palkittu, parikin Nobel-palkittua sanoi, että se matemaattinen todennäköisyys, että se pitää paikkaansa, se on 0. Se on ihan selvää, että kuka tahansa voi tehdä sen laskelman ja päättää. Silti meillä on kuitenkin edelleen niin kuin valoa oleva teoria. Eikö se on se, että uusi paradigma, ekaksi se tyrmätään täysin, sitten se tehdään naurunalaiseksi, 3. vaiheessa sitä pidetään itsestäänselvyytenä. Mutta se tapahtuu vain, että tulee uusi sukupolvi tutkijoita, jotka näkee, että hei kamaan, että nämä, jotka rahoittaa ja johtaa sitä vallitsevaa paradigmaa, nehän puolustaa viimeiseen saakka, että se on vähän niin kuin Putin puolustaa viimeiseen saakka, että vaikka näkee, että strategia meni ihan pieleen, niin siitä ei muuteta strategiaa, kunnes tulee uudet miehet, jotka panee pystyyn uuden järjestelmän. Inhimillistä. Se on inhimillistä, mutta tämä on tämä rakenne, mikä toimii sen takia. Sitä enemmän ihmiset on hämmentyneitä, koska ne ei ymmärrä, että monet seikat, just nämä UFO-havainnot, jopa edustajahuoneen ja senaatin kongressin kuulemisissa todistajan jälkeen ilmoittaa, että joo, on humanoideja, on ufoja, meillä on sopimuksia heidän kanssaan, on ollut jo montakin vuotta ja ei ole mitään, ei ole. Useampi Amerikan presidenttikin on jo sanonut. Obamakin viittasi vähän jo. No joo. Ja Trumpi haluaa julkaista nyt jotain Pentagonin papereita, mutta ja Truman on sanonut, että niitä on. No ja Gorbachev sanoi, jopa Medvedev sanoi. Kun hänestä tuli presidentti, hän sai 2 salkkua. Ydinaseen laukaisukoodit ja toisen salkun, jossa oli avaruusolentojen tukikohdat Venäjän alueella lueteltu, missä ne on. Niin se sanoi toimittajalle tämän, ja se oli ihan nauhoitettu. Mutta se sanoi, että hän ei kerro, kuinka paljon niitä on, että te ette pelästy. Plus siis tosiaan mun esityksessä on nämä Nazcan muumiot, jossa on on tehty todella perusteellisia lääketieteellisiä tutkimuksia kaikilla mahdollisilla tavoilla. On röntgenkuvattu, on tehty DNA-tutkimusta, kaikkia mahdollisia. Ja tutkijoita on ollut ainakin 50 eri tutkijaa, niin kuin korkean tason tutkijoita ja siltikin. Ja jopa venäläisiä, amerikkalaisia, ranskalaisia tutkijoita ja huippututkijoita. Kaikki toteaa yksimielisesti, nämä ei ole ihmisiä, nämä on jotain muuta. Nämä on avaruusolentoja. Ei ole yhtään todistettu. Ei. Niin kuin, se menee niin kuin vesi hanhen selästä, koska tämä... Ja valtamediat ei kerro niistä mitään. Eihän Suomessa edes valtamediat puhu ufoista mitään, vaikka 2 vuotta kongressissa on niistä puhuttu. Näin on. Amerikassa. Mutta kaikki perustuu siihen, että ihmiset pelkää joutuvansa naurunalaiseksi. Sitähän se on. Eli kyllä meillekin tähän jaksoon taas höpö-kommentteja tulee, älä sitä epäile. Varmasti tulee, mutta ei se asiat muuten etene, ellei niitä tuoda ilmi. Ja itse asiassa paras lääke tähän on, että tutkikoon jokainen itse. Ja mä sanoisin, että ei siis ihan tavallisen koulusivistyksen omaava suomalainen pystyy, mä sanoisin, noin viikossa selvittämään lähes aukottomasti sen, mitä me nyt keskustellaan. UFOista esimerkiksi pitää paikkansa, tai evoluutioteoriasta. Ei tarvitse mennä, kun käy kaikkien tieteenalojen huippuosaajat, niin kuin ne parhaat,
ja katsoo, mitä mieltä ne on. Tulee johtopäätöksen, hei, se ei pidä paikkansa. Miksi ei kukaan puhu tästä? Mutta kuitenkin sit ne, jotka on niin, jopa nämä tavallaan tämmöiset, esimerkiksi siellä on amerikkalainen, joka on sekä biologian professori että oliko se filosofia, niin se sanoi, että Darwinin evoluutioteoria oli uskonto silloin, kun se syntyi, ja se on sitä edelleen. Ja sitten saksalainen professori sanoi, että joka on informaatioteknologian erikoistunut, niin se on todennut, että siis informaatiota ei synny koskaan. Jos on informaatiota, niin kuin vaikka ihmisen keho tai mikä tahansa luonnon ilmiö, se DNA sisältää valtavan määrän informaatiota. Esimerkiksi Carl Sagan aikanaan totesi, että yksinkertaisin solu, mitä löytyy, sen informaatiosisältö on noin 10 000 tietosanakirjan sivua. 10 000. Eli siis on valtava, jotta yksinkertaisin solu voi toimia. Ja sitten nimenomaan, jos katsotaan solutasolle niin kuin sen solun toiminta, niin siellä on semmoisia niin kuin irreducible complexity on tämmöinen termi, jota käytetään, jossa usein on käytetty hiirenloukkua esimerkkinä. Hiirenloukku ei toimi, jos kaikki sen osat ei toimi yhtä aikaa. Siis jos sitä ei voi rakentaa, niin kuin, totta kai se rakennetaan asteittain, mutta niiden pitää kaikkien olla toiminnassa yhtä aikaa, jotta se toimii. Mutta solussa on semmoisia asioita, että muistaakseni 10-12, joiden on pitänyt samalla hetkellä syntyä samaan aikaan, jotta se solu olisi ikinä voinut syntyä. Se ei ole voinut syntyä niin kuin evoluution askel askeleelta, vaan ne kaikki toiminnot on pitänyt ilmentyä just samaan aikaan. Yksi professori vertasi sitä siihen, että se on vähän sama kuin, siis jotta evoluutioteoria pitäisi paikkansa, niin se on sama kuin noppapelissä syntyisi 5 miljoonaa kertaa peräkkäin, ilman että yksikään muu noppa. Se voi lähteä yrittämään. Sopii yrittää. Eli siis se tavallaan sen Darwinin teoria, ja jos Darwin itse olisi nyt hengissä, niin se sanoi, että se ei pidä paikkansa. Se on ihan itsestään selvä. Oli monia semmoisia, jo itse elämän synty. Niin kuin, siis Darwinhan ei eikö sekin ole helppo esimerkki, että jos me ollaan apinoista tultu, niin missä ne välimallit nyt menee? No missä niitä on, missä ne onkii tuolla tai duunailee jotain yksinkertaisia juttuja? Englannin luonnontieteen museon tämä johtaja julkaisi kirjan, jossa niin kuin evoluutioteoriasta. Ja sitten toimittaja esitti kysymyksen sille, että no missä, voisimmeko nähdä näitä välimuotoja? Niin kuin. No kyllä minä esittäisin niitä, jos niitä olisi, mutta kun niitä ei ole. Ja sitten hyviä esimerkkejä on se, että on esimerkiksi jotain yksi tietty kalalaji, jonka luultiin niin kuin kuolleen sukupuuttoon miljoonia vuosia sitten. Niin nyt yllättäen Afrikan rannikolta löytyi. Mä en muista, mikä sen lajin nimi oli. Se oli aika iso kala. Identtinen, täysin identtinen, ei mitään muutoksia miljooniin vuosiin. On jopa niin kuin 10 miljoonia vuosia joku eliölaji, jossa ei ole pienintäkään muutosta tapahtunut. Näitä on lukemattomia. Että on fossiili, ja sitten on nykyään elävä yksilö, joka on täysin identtinen, ei mitään muutoksia. Eli se on yksi selkeä taas evoluutio. Mikä virallinen selitys siinä, että täällä on niin kuin eri ihmisrotuja? Niin kuin, että me ollaan lähdetty Afrikasta ja tullaan tänne pohjoiseen, niin meistä tuli yhtäkkiä valkoisia. No joo, tämä on yksi kysymys. Jotain viljaa syömällä vai? Toinen on se, että jos me ollaan kehitetty
kehitetty kaikki apinoista. Meissä on tämä resustekijä, mutta on paljon ihmisiä, joilla ei ole sitä resustekijää. Mihinkä se on hävinnyt, tämä resustekijä, mistä se on tullut ja niin edespäin. On paljon tämmöisiä niin kuin epäjohdonmukaisuuksia, että Mennään vähän eteenpäin taas siinä ihmisen lähievoluutiossa. Sitten tämä niin kuin Atlantis tuhoutuu, sitten kun alkaa niin kuin meidän nykyihmisen aika jo. Eli jo silloin, no itse asiassa silloin vähän ennen kuin Atlantis tuhoutui, niin kuin 22,500 vuotta sitten oli tämmöinen suuri hässäkkä, jossa ihminen tipahti taas yhden askeleen alaspäin tässä. Eli meidän DNAta on systemaattisesti manipuloitu, heikennetty koko ajan. Silloin oli yksi iso askel ja sitten toinen oli tämän Atlantiksen tuhoutumisen jälkeen. Tavallaan sen aikainen sivilisaatio, kaikki ne, no ei ihan kaikki, mutta lähes kaikki laitteet ja tieto siitä, että miten se kulttuuri toimi, niin se menetettiin varsinkin sen jälkeen, kun sitten nämä kolonisoi, nämä avaruussivilisaatiot, Anunnakit, varsinkin kolonisoi ton Sumerin kulttuurin. Ja siellähän on jo Raamatussa kuvattu tämä Babylonin kielten sekaannus. Ja se oli tahallaan, ihmisen DNAta sekoitettiin niin kuin, että sen sijaan, että menisi 1, 2, 3, 4, 5, 6, eli se olisi lineaarinen, niin on 1, 3, 2, 4, sekoitettiin, pantiin niin kuin sekaisin nämä. Sen jälkeen ihmiset ei enää pystynyt niin kuin kommunikoimaan pitkään aikaan, koska ne ei niin kuin ymmärtänyt toistensa puhetta, niin kuin tipahdettiin niin kuin olennaisesti heikommalle tasolle. Eli ihmisen geeniperimä on ainakin 3 massiivista tämmöistä heikennystä tapahtunut ja tavallaan silloin kun DNA heikkenee, eli kun menetetään 4., 5., 6. DNA-juosteen, niin silloin menee myös toi kollektiivinen historiamuisti. Eli me ei enää muisteta, mistä me ollaan tultu, miksi me ollaan tultu, minkälainen menneisyys meillä on. Eikö tästä geenien tai DNA-manipuloinnista, eikö siitä näe myös jotain jälkeä ihan tieteen? Joo, siitä on telomeerejä. Joo, telomeerejä on keskellä, on yhdistetty geenejä, mutta nämä on joo sitten näitäkin kun tiede on löytänyt, niin ensin on niin kuin todettu, että ei tämä voi pitää paikkaansa. Pitkän aikaa on oltu niin kuin siinä, että tämä ei pidä paikkaansa ja sitten se on niin kuin, no tämä pitää paikkaansa, niin sitten on vaan, että no kai se sitten menee näin tai jotain. Joo, että se tavallaan niin kuin se sivuutetaan niin kuin, niin. Kyllä. Joo, näin se on. Ja eli nyt tämä DNA-tutkimus on edennyt niin paljon, että se tavallaan me ollaan hyvin niin kuin lähellä sitä tavallaan sitä paljastusta, että todella kaikki menee uusiksi. Että ei enää, jotkut sinnikkäimmät pitäytyy niin kuin vanhoissa opeissa, koska heidän koko uransa on rakentunut sen varaan, että he on tutkinut jotain asiaa 60 vuotta ja julkaissut ja ollut professoreja ja saanut Nobeleita ja sitten yhtäkkiä sanotaan, että hei roskiksi, että kaikki mitä sä oot tehnyt, että tällä ei ole mitään arvoa. Mutta kehen me voidaan luottaa? Mä en ainakaan luota NASAan esimerkiksi tällä hetkellä. Mä oon kuullut monta todistajalausuntoa, että NASA blurraa kuvia ja vääristelee kuvia tuolta. Kyllä. Miten me voidaan tietää mistään mitään? Atlas lensi tuosta läheltä, niin täältä ottaa jengi tuommoisia niin kuin peruskaukoputkilla parempia kuvia siitä, mitä NASA ottaa Marsista luotaimella. Kyllä. Joo, se on ihan oma lukunsa toi 3I Atlas. Mähän olin tuolla siellä puhumassa siellä UFO-seminaarissa. Ai, harmi, mä en nähnyt sitä. Mutta siis se oli, silloin kun sä kävit siellä, mutta sä olit vaan poikkesit siellä. Niin, joo, eli
se on liian laaja kysymys tästä käsiteltäväksi, mutta se liittyy tähän näiden Anunnakien toimintaan, koska tavallaan täällä on tämmöistä sielun soul harvest on käynnissä, jossa niin kuin pyritään käyttämään hyväksi ihmiskuntaa myös tuolla tavalla. Ja se liittyy tämmöiseen, mutta se on liian vaikea ja osittain tuntematon, koska siitä on erilaisia tietoja, tulee eri lähteistä. Mutta no, jotain outoahan täällä tapahtuu. Jotain. Niin Epstein nyt on se ehkä tällä hetkellä pinnalla oleva esimerkki, että täällä tapahtuu jotain todella outoa, että kuinka syvälle sinne nyt kukakin haluaa sukeltaa. Mä koitan välttää koko aihetta oikeastaan. Että no, mutta se on hyvä esimerkki. Se on sellainen pahuuden pesä, että mä en niin kuin halua ehkä niin kuin mennä sinne syvälle. Joo. Niin, ja että kun mä pysty tekemään asialle mitään, niin olkoon. Joo, eli jokuhan on sanonut tämmöisen viisaan neuvon, että jos käsi on kyynärpäätä myöten tavarassa, niin se pitää ottaa pois sieltä. Just näin. Ei se siitä tonkimalla parane. Toisaalta hyvä esimerkki tästä oli se, että kun oli senaatin kuulemiset tästä Epsteinin jutusta, jossa sitten tämä oikeusministeri vetosi siitä, että miksi me nyt puhutaan Epsteinista ja pedofiileista, kun Nasdaq-pörssi on noussut 50 000 pisteeseen historiassa. Siitähän meidän pitäisi puhua. Oikeusministeriö ei puhu pedofiilien rikoksista, vaan pitäisi puhua pörssikurssista, niin kuin senaatin kuulemisessa. No tämän pitäisi kertoa mun mielestä ajatteleville ihmisille kaikkea. No joo, tämä oli hänen argumenttinsa, että miksi me täällä puhutaan siitä. Että siitä jopa ne senaattorit nauroi sille, että miksi te nauroitte, kun se puhuu vielä, että dollareista, vaikka se ei ole dollareita, vaan pisteitä se Nasdaq-pörssi, se ei kuvaa dollareita. Mutta se on niin kuin maailma on, mitä mä sanoisin, silläkin sektorilla me ollaan niin kuin suurten paljastusten edessä, eli tavallaan niin kuin tämän vuoden aikana, tämä koskee myös taloutta, siis myös talous on niin kuin menossa niin kuin ihan uusiin puihin niin sanotusti, eli tavallaan niin kuin eri valtioiden yhteenlaskettu velkamäärä alkaa olla jo sitä luokkaa, että se ylittää monisatakertaisesti niin kuin olemassa olevan fyysisen varallisuuden määrän. Joo, mä muutama vuosi sitten, kun mä jaksoin opiskella, että mikä Bitcoin on loppujen lopuksi sen jälkeen, kun on perehtynyt sitten tähän nykyiseen rahajärjestelmään paremmin sitä kautta, että ymmärsi, minkä takia Bitcoin on tehty ja minkä takia sitä tarvitaan, niin sitten korvanut tätä nykyistä rahajärjestelmää kattelee Amerikan ja globaalilla tasolla, niin tämä on ihan vitsi, ihan täysin vitsi. Tämä on ponsi-huijaus, niin, tämä on pyramidihuijaus. Juuri näin, ihan täysin. Jotkut täällä saa fyrkkaa, muut maksaa. Just näin. Eli se on nyt valitettavasti se on sortumassa oman painonsa voimasta koko talousjärjestelmä. Ja tietysti nämä Trumpit ja muut nopeuttaa sitä prosessia, koska ne tekee koko ajan sellaisia päätöksiä, jotka nimenomaan nopeuttaa tätä. Joo, kyllä se on ollut sellaisessa shakkimattitilassa jo sanotaan 10 vuotta, että eihän siitä enää paluuta ole, ei niitä velkoja kukaan maksamassa ole. Näin on. Se on ihan selvää. Mua naurattaa välillä, kun Suomessa ekonomit X:ssä niin kuin naureskelee vassareille, ketkä sanoo, että ei velkoja tarvitse maksaa tai jotain, niin kyllä niiden ekonomienkin pitäisi ymmärtää pikkuhiljaa, että ei niitä velkoja ole muutkaan maksamassa. Ei se hyvä esimerkki oli se, että oliko se Googlen emoyhtiö julkaisi tuommoisen bondin, eli tämmöisen vaihtovelkakirjan, 100 vuoden vaihtovelkakirjan, jolle ne maksaa tietyn koron tietysti. Mä en tiedä, mikä se korko oli, mutta 100 vuodessa sen velkakirjan arvo on 0. Itävalta, oliko se 2017, julkaisi kanssa tämmöisen, mä en muista monenko 10 vuoden velkakirja se oli, vai oliko se peräti 100, niin sen arvo on nyt jo tippunut 47%.
Siinä mielessä velkaa ei kyllä tarvitse maksaa, mutta Joidenkin tarvii ja joidenkin ei. Niin. Miten se järjestelmä sitten romahdutetaan lopulta. Että No se romahtaa omasta painosta, mutta mä jotenkin uskon, että ne romahduttaa sen tahallaan, koska ei tässä niin kuin voida mennä mihinkään hyperinflaatioon. Se aiheuttaisi tyyliin 3. maailmansodan aika varmasti. Että mä luulen, että ne keksii jonkun. Sehän on joka tapauksessa tulossa. Nythän mä toivon vielä, että ei. No joo, kyllä toivossa on hyvä elää, mutta toivotaan parasta, mutta pelätään painta. No nythän nämä äänenpainot esimerkiksi Venäjällä menee siihen suuntaan, että he nyt hakee perustetta sille, että miten voisi käyttää ydinasetta Ukrainaa vastaan, kun tämä normaali vanha järjestelmä ei oikein toimi. Eli valloitushanke tyssää ja nyt perusteluna on se, että Ranska ja Englanti on antamassa tai jo antanut Ukrainalle ydinaseita. Ja sen takia heillä on oikeus nyt käyttää ydinaseita. Ja se oli Putinin puhe 2 päivää sitten. Että, Toivottavasti ei. Ei tiedä mikä hulluus sitten sitä alkaisi. No joo, no se nyt on aika hullu. Mä luotan näissä ydinasejutuissa näihin pikkumiehiinkin, että no täällä on porukkaa, ketkä vahtii, että me ei tapettaisi sitten. Joo, mutta osalle niistä talon puhdistus sopii oikein hyvin. Niin, siellä on varmaan jokaisen monenmoista porukkaa. Eli siellä on niin kuin varsin vaikutusvaltaiset tahot, niin kuin, ne itse suorastaan pyrkii siihen, että talon puhdistus, että tämä istutetaan sitten uudestaan hybridiolennoilla, jotka on täysin niin kuin robottimaisia, ei vastaa mikään. Että ei tämmöisiä suunsoittajia niin kuin ihmisiä kaivata täällä. Mitä meidän pitäisi tehdä tällä hetkellä ihmiskuntana? Meidän pitää nyt jokaisen katsoa mun videoita, vitsi. No on se hyvä alku. Se on hyvä alku. Eli meidän pitää nyt nopeasti aktivoida tätä DNAta. Mä yritän tämän vuoden aikana julkaista usean videon, jossa mä kuvailen, miten se prosessi saadaan tehtyä suhteellisen nopeasti ja turvallisesti. Et siinäkään ei pidä niin kuin mennä soitellen sotaan, vaan se pitää tehdä niin kuin järkevällä tavalla asteittain, mutta se on täysin tehtävissä. Ja silloin niin kuin tavallaan se luo niin kuin valtavan kriittisen massan, jolla ihmiskunta pystyy niin kuin nyt jo ympäri maailmaa on tavallaan niin kuin se tietoisuus on kasvanut niin paljon, että tavallaan niin kuin ollaan lähestymässä semmoista kriittistä massaa, jonka avulla suuri muutos on mahdollista. Mutta tavallisesti se tarvitsee tämmöisen katalysaattorin, tämmöisen herätyksen, niin onko se sitten sota, onko se sitten maailmantalouden romahdus, mikä se on. Mutta sitten kun ihmiset näkee, niin, että missä mennään, niin muutos voi olla hyvin nopea. Muuten mä olin Kiinassa, jossa mä olen aikaisemmin ollut kouluttamassa muun muassa kiinalaisia poliiseja. Poliisiakatemiassa, mielenkiintoinen homma sekin. Niin kuin ympäri maailmaa mä oon ollut niitä erilaisia usein poliiseja, koska ne on niin kuin maahanmuutto tai niin kuin ulkomaalaisasioiden kanssa tekemisissä niin kuin lähtökohtaisesti. Mä yllätyin, kun mä olin siellä kokouksessa. Tämä oli tulevaisuuden tutkimukseen liittyvä kokous, Rooman klubin kokous. Ja sitten kahvipöytäkeskustelussa tai ruokakeskustelussa kävi ilmi, että siellä on hyvin tämmöisiä niin kuin edistyneitä tyyppejä, joitain tyyppejä, jotka tarkastelee todellisuutta ihan uudella tavalla. Siis mä juttelin niiden kanssa vähän aikaa ja mä neuvoin, että hei, menkää katsomaan tonne. Yhden yön aikana ne oli selvittänyt ja ne tuli halaamaan mua, että fantastista, että kiitos, että kerroit. Ja siis kun kiinalaiset panee tämän, ja ne on todella älykkäitä ja tehokkaita, niin kun ne panee tämän systeemin pystyyn siellä, ja mulla oli myös muutamia muita kontakteja, jotka se upposi niin kuin veitsi voihin
nämä jutut, mitä mä nyt keskustelin, tietenkin niiden kanssa puhuttiin hyvin niin kuin täsmällisesti asioista, ei nyt näin laveasti niin kuin tässä, mutta mä oikeastaan hämmästyin, että että jos ne porukat on näin aktiivisia, ja kun siellä on esimerkiksi vaikka tämmöisiä yliopistotason tutkijoita, niillä on omat verkostot, niin ei tarvitse kauaakaan. Ja se, että kun tämmöinen tieto leviää sitten ja aiheuttaa suuria muutoksia, se on niin kuin perhosen siiven isku jossain ja aiheuttaa valtavan myrskyn toisaalla. Tämän tyyppisestä ilmiöstä on kysymys. Ja sitten vielä mitä tulee näihin CDT-levyjen uskottavuuteen ja tähän tietoon, mistä mä puhun. Hyvä esimerkki on se, että Venäjällä on äärettömän pitkälle tutkittu näitä. Niillä on aivan systemaattinen tutkimus, näitä matemaattisia, geometrisia malleja. Niillä on kokonainen porukka ja niillä on kaikki kotisivut ja kaikki valitettavasti vaan venäjäksi. Mutta valtavan pitkälle tutkittu. Samoin Koreassa, Etelä-Koreassa, joka on nyt tuottaa paljon kaikkia, paitsi autoja, myös monia huipputeknologian juttuja. Samoin Japanissa. Eli myös Etelä-Amerikassa, Brasiliassa. Onko nämä CDT-levyt niin kuin konkreettinen ne on konkreettisia. asia? Jos sä katsot 10 ensimmäistä minuuttia mun viimeisestä YouTube. Mä kuuntelin sitä, mutta joo, siinä, okei. Sä näet, mä oon kuvannut siinä. Eli siinä oli ne on semmoista, ne alkuperäiset CDT-levyt on Sirius B-planeetalle tyypillistä viirumaista jotain aineesta. Varmaan se on jotain kristallityyppistä aineesta, johon pystyy lataamaan paljon tietoa. Mutta niissä on kuitenkin materiaan perustuva ydin, joka on suojattu hopea jollain seoksella, maapallon hopeaseoksella. Ja ne on Kauai-saarella Havaissa. Okay. Ja tämä Asayana Dean on itse monta kertaa, hänet vietiin aluksi, koska niitä ei pysty tulkitsemaan tavallinen ihminen, jos me saataisiin käteen, ne ei sanoisi mitään, vaan ne pitää muuntaa se tieto, se on skalaarisessa muodossa, eli se on mutta se voidaan saattaa joko ihan kuvalliseen muotoon tai mihinkä tahansa muotoon, mutta se edellyttää, että tämän tulkitsijan, tämän lukijan tai kääntäjän DNA on hyvin kehittynyt. Ja on useita tämmöisiä tunnettuja historian henkilöitä, jotka on toiminut näille kääntäjinä. Toth oli yksi. Hän loikkasi, kylläkin. Hänellä annettiin tehtäväksi kääntää yksi levy, niitä on 12. Mutta hän siirtyi sen Anunnakien kelkkaan. Hän oli lähtökohtaisesti itse Jehovian Anunnaki. Ja nämä jehovialaiset Anunnakit on niin sanottu Emerald-liittosopimus, jossa nämä suojelija- ja perustajatasot yhdessä toimii niin kuin suojellakseen ihmiskuntaa. Niin ne on, silloin kun nämä Anunnakit, erityisesti Anunnakit tekee niin, että ne ilmoittaa, joo me halutaan niin kuin korjataan. Sitten jotta ne saa paremman geeniperimän, jota ne käyttää sitten tuotakseen. No, se Thothille annettiin tehtäväksi, hänelle luotettiin, käännä sä nyt yksi tää ja tuo ihmiskunnan tietoon nämä. Se loikkasi Anunnakien kelkkaan ja sehän tänä päivänäkin hääräilee monessa eri muodossa. Ja Sitten Eenok oli yksi näistä, ja Eenok oli hyvin pitkälti, pystyi kolme eri kirjaa kääntämään, 3 eri levyä. Tämä Eenok, mikä on etiopialaisessa raamatussa vielä hänen kirjansa. Joo, ja mutta hän joutui hyppäämään sinne
sinne vastapuolen kelkkaan, koska Toto uhkasi armeijoinen tuhota sen. Se niin kuin säilyttääkseen tämän oman porukkansa hengissä. Mutta sitten Jeesus oli yksi, Johannes Kastaja oli yksi, sitten Miriam oli yksi ja tosiaan näitä kääntäjiä. Ja niitä on siis aika ajoin aina, kaikki ihmisrodut on saanut niin kuin vuosisatojen kuluessa, vuosisatojen tuhansien kuluessa tietoa näistä levyiltä, koska ne on 246 000 vuotta sitten annettu. Niin näistä on päässyt osalliseksi kaikki sukukunnat ja kaikki uskonnot esimerkiksi perustuu näihin tietoihin. Mutta se, mikä oli se viimeisimmän YouTube-nauhoituksen keskeinen teema on se, että miten niitä opetuksia on vääristelty. Ja kaikki tärkeimmät opetukset on vääristelty. Se, mitä on jäänyt jäljelle, on vähemmän tärkeää se, kuin mitä on vääristelty. On tuotu kuoleman pelko, on tuotu synti, perisynti, kaikki nämä. Ei sanota, että ihminen on jumalallinen olento. Että itse asiassa meillä on jumalallinen valta päättää asioista. Meillä on niin kuin luojan oikeudet. Se on viety kaikki. Esimerkiksi islamissa tämä Mansur al-Haq sanoi, että minä olen totuus Jumala. No arvaan, miten tämmöiselle tyypille käy, joka sanoo kovaan ääneen. Hiljennetään. Hänet telotettiin tietenkin ja se julistettiin harhaopiksi. Samoin kuin on julistettu kaikki, samoin... Raamatun vanhassa käännöksessä on vielä, että Jumalan valtakunta on sisällänne, mutta uudessa käännöksessä se on keskuudessanne tai jotenkin eri sanakäänteellä. Okei. Niin sitten maisteri Eckhart sanoi saman. Jumala ei ole olento olentojen joukossa, vaan Jumala on itse todellisuus. Ja koska Jumala on todellisuus, niin kaikki on Jumalasta ja Jumalassa. Ja meillä on jumalallinen oikeus. Ja tietysti Jeesus sanoi, minä olen tie, totuus ja elämä. Ja se sanoi, että... Eli tällainen ykseysoppi. Se on ykseysoppi jo, yhden laki, kaikki on yhtä. Ja sitten Jeesus vielä erikseen sanoi sen, että kun sanotaan, että minä olin ennen kuin oli Abraham, oliko se? Niin se ei sanonut, että minä olin, vaan minä olen ennen kuin Abraham oli. Nyt säkin voit tilata tämmöisen paidan meidän mertsikaupasta. Linkki löytyy kuvaustekstistä ja sieltä löytyy paljon muutakin pikkusälää ja sinne tulee lisää tavaraa koko aika, kun me ideoidaan. Tässä on mun mielestä mielenkiintoinen yhtymäkohta siihen, että psykedeelejä, muun muassa sieniä syömällä, LSDtä syömällä, todella moni ihminen saa kokemuksen, että me ollaan yhtä. Niin. Ja ne on syystä tai toisesta laitettu ympäri maailmaa ykköshuumekoriin, vaikka ne on ehkä juuri meidän tajuntaa laajentavia. Tuli tässä mieleen, että ehkä ne on niitä, mikä avaisi meidän sitä DNAta. Ja päinvastoin ne ei ole huumeita, vaan ne varmaan auttaa meitä oleen ilman huumeita, mä luulen. Se on mun. No siihen viittaa myös paljon tutkimustietokin ja toivottavasti se lisääntyy. Niin, okei. Tiettyä varovaisuutta. Kuitenkin siis on olemassa toinen tapa, jolla siihen päästään. Meditointi. Joo, mutta yritän tämän vuoden aikana saada useita videoita esille. Mutta sä oot ihan oikeassa. Ja siis se yksi, minkä tuommoisen huonon palveluksen nämä uskonnot on tehnyt, on se, että tämmöinen yksilö, jolla on kehittynyt tämä DNA, jolla on tämän näkökuuloja, joka toteaa, että minä olen totuus Jumala, niin ne on julistettu mielisairaaksi. Nämä on mielisairaita nämä. Eli tavallaan niin kuin kaikkein kehittyneimmät yksilöt on tuolla. Näin on varmaan jo käynyt aika paljon ja käy varmaan nykypäivänäkin vielä ja aina, niillä annetaan lääkkeitä sitten rauhoittavia. Kyllä. Että
että se, joka niin kuin ymmärtää todellisuuden syvimmän olemuksen, niin se on hyvin nopeasti, se on julistetaan mielisairaaksi. Se on niin kuin, ei mitään ole. Muuten yksi tyyppi kommentoi yhtä mun videota justiin, pari päivää sitten se sanoi, että kun hän oli pieni tyttö, niin hän oli sisarensa kanssa pellolla ja hän näki sitten, että taivaalla oli tämmöinen valolaite ja sieltä laskeutui ihmisiä. Niin se kysyi siskolta, että onko tuo auto? Niin ei sisko ollut mitään nähnyt. Mutta hän näki sieltä, että se oli siellä ja sieltä laskeutui näitä tyyppejä pois. Ja mä sanoin, että kiitos tästä kuvauksesta, koska monet muutkin, jotka on kokenut samaa, niin kun ne on tähän saakka, niin ne on julistettu mielisairaaksi ja harhanäkyjä näkeväksi, niin auttaa hirveästi niitä yksilöitä, ja nyt ollaan koko ajan menossa siihen, nimittäin planeetan energiataso nousee ulkopuolelta universumista tulevien energiaimpulssien takia. Ja se nopeuttaa tätä DNA-aktivoitumista myös. Ja lapset usein kai näkee enemmän ja kyllä. On avoimempia ja nimenomaan näin poispäin. Ja sit heitä ei välttämättä uskota tai kuulla, kyllä. kun he kertoo, että siellä oli jotain. Oli yksi tuttava just kertoi, että isoäiti oli kuollut ja sitten se lapsenlapselle se selitti, että isoäiti on nyt siellä taivaassa. Mutta eikö se on tossa, istuu tossa. Just näin. Että ei se nyt ole. Se oli vielä käymässä, ainakin sillä hetkellä. Joo, kyllä. Kuka Jeesus oikeastaan oli? Sä oot tehnyt siitä videon omalle kanavalle, mutta sillä nopeasti. Joo, no se on oikeastaan hyvä kysymys, koska se selittää vähän dimensionaalista rakennetta. Eli Jeesus oli D12-tason olento, eli hän oli alkuperäinen tämmöinen olento, joksi ihminen luotiin. Eli hänellä oli täydellinen geeniperimä, D12-tason geeniperimä. Hän oli niin sanottu avatar-olento, joka oli toki inkarnoitunut useita kertoja planeetalle, mutta tämmöisen D12-olennon geeniperimä on ikuinen siinä mielessä, että jos ihminen pystyy aktivoimaan sille tasolle itsensä, mikä energialakien mukaan ei kyllä nyt helposti onnistu, koska se sisältää valtavan paljon enemmän energiaa kuin nämä meidän nykyinen fyysinen keho. Mutta he pystyvät niin kuin laimentamaan sitä niin paljon, että he pystyvät inkarnoitumaan. Ja se pysyy eheänä ikuisesti, se ei niin kuin muutu miksikään. Eli hän oli tämmöinen avatar-olento, joka siis inkarnoitu tietoisesti, ja sen tarkoitus oli, hänen inkarnoitumisensa tarkoitus oli korjata tätä monin tavoin vinoutunutta morfogeneettistä kenttää, joka maapallolla on. Jokainen tänne syntyvä lapsi joutuu inkarnoitumaan maapallon morfogeneettisen kentän kautta, itse asiassa maapallon ytimen kautta, joka antaa sen tavallaan sen koodin, jolla sitten tämä lapsi tietenkin saa vanhempiensa geeniperimän, ja sitten hänellä geeniperimä myös säilyy sitten kun me siirrytään seuraavalle tasolle, niin se kokonaisuus, joka on matemaattinen malli, niin se siirtyy myös, se on koko ajan on niin sanottu pilvipalvelu, eli tämä sieluentiteetti, joka on tietoisuus, niin se tallentaa kaiken sen matemaattisen mallin, mitä ihminen on elämässään kokenut. Ja tavallaan niin kuin sitten sen takia moni ihminen ei kuollessaan huomaa olevansa kuollut, koska mikään ei muutu. Heillä on keho niin kuin ennenkin, tosin se on paljon kevyempi keho ja se on nuoremman ihmisen keho. Jos joku ihminen on sairas fyysisesti, vaikka kuinka pahasti sairas,
ja puuttuu vaikka jäseniä, niin sielukeholta ei puutu mitään jäseniä ja se on tämmöisen 30 ihmisen keho. Mutta tosiaan niin Jeesus tuli korjaamaan tätä morfogeneettistä kenttää, joka oli vaurioitunut, ja se pystyi niin kuin avaamaan tämän niin sanotun Amentin salin. Ikään kuin se antoi mahdollisuuden nykyihmisille tai sen jälkeen syntyneille ihmisille ikään kuin korjata geeniperimänsä ja nousta ylös. Teki tämmöisen ylösnousemuskanavan mahdolliseksi. Mutta tosin siinä on nyt uusia mutkia matkaan tullut sen takia, että tässä vuosina 2012-2017 piti tapahtua tämä tähtien aktivointisykli, jonka avulla olisi periaatteessa ollut mahdollista, jos kaikki olisi ollut kohdallaan, jos planeetan energiaportaalit olisi ollut näiden suojelijoiden hallussa, niin olisi ollut mahdollista ihmiskunnan kollektiivisesti siirtyä seuraavalle tasolle. Mutta nämä negatiiviset sivilisaatiot halusivat kaikin keinoin estää sen tapahtuvan, ja he myös estivät sen tapahtuman. He olisi halunnut oikeastaan, että siinä olisi tapahtunut tämä talon siivous, eli koko ihmiskunta olisi pyyhkästy veke, mutta sekin pystyttiin estämään. Sitten oli näitä tiettyjä yksilöitä. Yksilö pystyy niin kuin sekä aktivoimaan oman DNA-perimänsä avulla, mutta esimerkiksi näiden CDT-levyjen avulla voidaan muokata näitä energiaportaaleja. Ja itse asiassa niitä voidaan käyttää jopa matkustamiseen ja kaikenlaiseen muuhun juttuun. Että niillä on monta merkitystä muutakin kuin informaatio sisällön takia. Niillä on kaksoiskäyttö. Mutta Jeesus tosiaan syntyi tänne kylläkin ihan normaalien vanhempien toimesta, ei mikään neitsellinen syntyminen. Ja sitten häntä kutsutaankin tätä varsinaista Jeesusta, josta mä nyt puhun, Jesua 18. Se oli Jesua 12. Hänen lisäkseen oli Jesua 9, joka oli myös avatar-olento, mutta hän oli näitä jehovialaisten Anunnakien sukukuntaan kuuluvia, hyvin kehittynyt kyllä avatar-olento, mutta rajatummalla agendalla. Ja hän oli hyvin julkinen henkilö. Tämä Jesua 12 ei esiintynyt juurikaan julkisuudessa, vaan hän toimi taustalla niin kuin, hyvin pitkälle. Ja niin sen sijaan tämä Jesevua, eli Jeesus 9, niin kuin oli julkinen hahmo, ja hän aiheutti paljon sitten hässäkkää näiden roomalaisten vallanpitäjien kanssa ja myöskin juutalaisen papiston kanssa. Ja hän aiheutti niin paljon ärtymystä, että hänet pyrittiin eliminoimaan, mutta koska sen enempää tämä Jeesus 12 kuin Jeesus 9, kun on avatar-olentoja, ne pystyi siirtyä vapaasti pois täältä silloin, kun itse halusi. Kumpaakaan niistä ei ristiinnaulittu. Sen sijaan oli kolmas henkilö, muistaakseni Arimati, oli kolmas juutalainen, jolle uskoteltiin, että hän oli myös Jeesus-olento, ja hänet sitten ristiinnaulittiin Jeesuksena. Ja se siirtyi sitten niin kuin kristinuskoon tämmöisen ristiinnaulitsemiskertomuksen, mutta hänet sitten, se oli näiden edustaja erityisesti, ja hänet sitten kyllä herätettiin henkiin. Ja sitten hänet vietiin Intiaan sen niin sanotun ristiinnaulitsemiskokemuksen jälkeen. Ja sen takia niin kuin intialaisessa perinteessä on kerrottu Jeesuksesta, joka oli ennen monet eri lähteet, sekä intialaiset, ihan kirjalliset lähteet, aikalaisten lähteet kertoo, että Jeesus eli Intiassa ennen julkista uransa, eli siellähän on 18 vuoden aukko Jeesuksen elämässä.
Ja eli hän oli 12-vuotiaana siellä Jerusalemin temppelissä ja sitten vasta 30-vuotiaana ilmestyi kuvioihin uudestaan. Eli sinä aikana hän oli Iranissa, iranilaisten lähteiden mukaan, Intiassa, intialaisten lähteiden mukaan, Etiopiassa, etiopialaisten lähteiden mukaan, mutta myös kuoleman jälkeen. Ja nyt hän on, tämä Alimadi, muistaakseni, on haudattuna myös Intiassa ja siellä on hänen hautansa tänä päivänäkin. Ja siitä muun muassa on kirjoitettu paljon kirjoja. Eli tämmöinen henkilö se Jeesus oli, mutta se on pitkä tarina ja se jatkuu tietenkin koko ajan. Ei hän ole mikään hävinnyt, koska hän on olemassa ja on ollut olemassa ja hänellä on varsin keskeinen rooli ihmiskunnan historiassa ollut kaiken aikaa. Onko tämä, Tuomaan evankeliumi, Tuomaan evankeliumi, mikä on löydetty 45 vuonna? Niin, Tuomaan evankeliumissa on paljon niitä Jeesuksen alkuperäisiä sanoja, joita ei otettu siihen kanonisoituun raamattuun, mutta siellä Nikean kirkolliskokouksessa silloin 325 JKR poistettiin nämä kaikkein tärkeimmät opetukset ja luotiin semmoinen peitekertomus, joka säilytti vallan papeilla ja kirkolla. Ja kaikki uskonnot on ollut mukana tässä, että jokainen uskonto haluaa ennen muuta säilyttää itsensä, oman olemassaolonsa. Ja sen takia ihmisten pitää olla riippuvaisia eri uskonnoista. Jos ihmiset on jumalia itsessään, ei ne tarvitse mitään synninpäästöjä eikä rippisakramentteja, vaan he ovat jo hyviä itsessään. Niin, sitä voisi luulla, että kun se löytyi 45 vuonna vasta tämä Tuomaan evankeliumi, että sitä ei olisi paljon kukaan mennyt sörkkimään välissä. No eli se on yksi lähde, mutta tässäkin pätee se, minkä mä sanoin aikaisemmin. Jos sulla on 10 lähteitä, jotka kertoo saman asian, ehkä vähän eri sanoin ja eri ihmiset, mutta näitä on kaikissa uskonnoissa, kaikissa sivilisaatioissa, kaikissa kulttuureissa. Tämä sama nämä perustotuudet se on se ydintotuus, joka löytyy kaikkialta. Ei tarvitse hirveästi nähdä edes vaivaa löytääkseen sen. Sitten on näitä variaatioita, mutta täytyy olla semmoinen niin kuin holistinen näkemys, kokonaisvaltainen näkemys siitä, että miten asiat on. Ja sitten ennen kaikkea, kun tämä ikään kuin ymmärrys kehittyy, niin silloin siirrytään uskomisesta tietämiseen. Eli vähän sama kuin, että sä voit uskoa, että sä osaat uida. Mutta jos sä tiedät, että sä osaat uida vasta kun sä meet veteen. Tai sä voit tietää, miten ajetaan polkupyörällä. Tai uskoa, että sä pystyt ajamaan, mutta se vasta kun sä ajat polkupyörällä, sä tiedät. Eli tietäminen on suora tietäminen ja tämä tavallaan niin kuin kuvaa sitä yhteyttä sielutietoisuuden, eli tämän meidän egomielen ja korkeamman mielen yhteys, kun se vahvistuu, silloin siitä tulee suoraa tietämistä. Silloin ei mitään todisteita tarvitse, vaan se todiste, se on itse oma todiste. Ja tavallaan yksi asia, tosiaan tärkeä asia, mikä on vääristelty, on, että kuvataan Jumala ulkoisena. Että se on jotain jossain muualla, jossain toisessa universumissa hiippailee. Ei. Kaikki tapahtuu sisäisesti meissä. Kaikki on yhtä. Eli siis toisin sanoen kaikki ratkaisut, mitä ylipäätään voidaan keksiä ja pitää keksiä, niin ne on kaikki meissä itsessämme. Mikään ulkoinen tekijä ei koskaan voi viedä meitä eteenpäin. Minkäänlaiset uhraukset, kenenkään uhraukset ei auta meitä tippaakaan, jos puhutaan henkisestä kehityksestä. Niin kaikki askeleet on otettava itse. Ja siinä mielessä mikään lunastusopit ja kaikki tällaiset, niin ne on ihan
harhautusta suoraan sanottuna. Mä oon aika lailla samaa mieltä tästä ykseydestä ja Kyllä. Matti Heinonen sut löytää YouTubesta ja kannattaa mennä katselemaan Matin videoita. Ne on hyvin informatiivisia ja niitä tulee ilmeisesti lisää koko ajan. Kyllä, joo, valmisteilla on ja nyt mä yritän mennä enemmän sinne tosiaan tapoihin, millä yksilö voi edistää omaa kehitystään ja se tavallaan niin kuin se, koska kysymys on tavallaan niin kuin tieteellisestä lähestymistavasta ja se on osoitettavissa ja se on moneen kertaan osoitettu historian aikana, että se on mahdollista. Mutta aika harvat kertoo, miten se konkreettisesti tapahtuu ja mitkä on ne ikään kuin se viitekehys, eli mikä on sen anatominen, hengellinen anatominen rakenne. Tai siis se on osittain hengellinen sen takia, että se on osittain 4D, 5D, 6D anatomia, joka on meissä itsessämme. Toki meissä on 3D, eli fyysinen todellisuus, mutta meillä on myös monta muuta kerrosta itsessämme ja nyt pitää vaan aktivoida näitä muita kerroksia, näitä muita kehoja, jotka meissä jokaisessa on. Onko vielä loppuun jotain helppoa tapaa, kun maailmassa on sitä misinformaatioa ja valehtelua, niin millä ihminen erottaa, mikä on totta ja mikä ei? Paras tapa erottaa, mikä on totta ja mikä ei, kysyä itseltään. Eli tältä korkeammalta mieleltä selkeä kysymys, onko tämä totta vai ei? Vastaus tulee hyvin usein heti välittömänä tietoisuutena. Ja mulla on monia esimerkkejä tästä, mutta ehkä me emme ota niitä tähän. Tähän on ehkä hyvä lopettaa. Joo. Kiitos Matti Kiitos paljon, että tulit.